Meillä on mottona tämä, se on tämmöinen tyyneysrukous, joka on, että anna minulle tyyneyttä hyväksyä asioita, joita en voi muuttaa, ja rohkeutta muuttaa niitä, joita voin, ja sitten viisautta erottaa nämä kaksi toisista. Tervehdys arvon kuulijat ja tervetuloa Flow Academia podcastin pariin, jossa käsitellään suomalaisten työn, urheilun ja taiteen huipputekijöiden flow-kokemuksia ja ajatuksia ja näkemyksiä ja oppeja. Ja hosteina täällä etästudiossa tuttuun tapaan Jussi Venäläinen sekä Lauri Hegman. Ja tänään meillä olisi keskustelun teemoina psykologinen joustavuus, hyväksyminen ja omistautuminen ja tietoisuustaidot. Ja vieraana näihin syvästi perehtynyt ja niiden parissa toimiva psykologi Arto Pietikäinen. Tervetuloa. Kiitoksia. Hienoa olla mukana tässä. Jokos tähän viikkoon on ehtinyt kuulua flow-tilaa? Flow-tila on kuulunut siihen, kun koulutustilanteessa huomaa, että joku asia sen osaa selittää sillä tavoin yksinkertaisesti, että koulutettavat saa sitä kiinni ja antaa palautetta, että nyt mä ymmärsin tuon vaikean teeman. Niin siinä kohtaa huomaa, että jotakin flown kaltaista tilaa se edellytti, että se ei ole ihan rutiinipuhetta. Se tulee ajatus tulee virtaavasti ja kirkkaasti läpi. Joo, selkä ytimestä, että se ei ole semmoista niin kuin loogis-analyyttistä. Ehkä silloin se on parhaimmillaan. Se tulee niin kuin kokemuksellisesti eikä pelkästään tuon loogisen mielen kautta. Mm. No tosiaan me tänään keskustellaan monista mielenkiintoisista teemoista, mutta tuntuu, että me voitaisiin aloittaa tuosta psykologisesta joustavuudesta, koska se on hyvinkin flown ytimessä ja nimenomaan siinä mikrotasolla arjen pikkutehtävistä ihan laajemminkin myös sitten elämässä, mutta mitä Arto psykologisella joustavuudella tarkoitetaan? Psykologinen joustavuus on määritelmän mukaan sellaista taitoa ja kykyä mennä kohti itselle tärkeitä asioita, vaikka kohtaisikin epämiellyttäviä vaikeita tunteita ja ajatuksia, eli kyky tavallaan niin kuin sitoutua tärkeäseen tekemiseen, riippumatta siitä, mitä mieli sanoo tai tunne sanoo, että et pysty, et selviä, tuosta ei tule mitään. Se on niin kuin lyhyt määritelmä siitä, mistä mä tykkään. Minkälainen merkitys psykologisella joustavuudella on ihmiselle? Joo, psykologinen joustavuus on hyvinvointiin erityisen vahvasti liittyvä. Se on, voisi kuvata myöskin sitä vähän niin kuin puskurina, kun elämä tuottaa vaikeita asioita, kriisejä. Korona-aika, joka meillä on nyt ollut tässä päällä, niin tuottaa hyvin epämiellyttäviä tunteita, ajatuksia. Ja nyt tämä psykologinen joustavuus vähän toimii semmoisena suodattimena puskurina, että on mahdollista kohdata ne niin, että esimerkiksi ei lamaannu tai toimintakyky ei laske. Ei se mikään ihmeiden tekijä ole, se on taito, jota voi kehittää, mutta sen hyvinvointiin se on hyvin merkittävästi yhteydessä ja elämänlaatuun. No, mitä sitten, jos kontrastoidaan sitä, niin minkälaista on psykologinen kankeus? Joo, psykologinen jäykkyys on sen vastakohta, ja se on, toi oli hyvä niin kuin kääntää se kolikon toinen puoli, eli se tarkoittaisi silloin sitä, että, ja nyt tuleekin vähän laajempi kuva siitä, että mä en ehkä tunnista, mikä on mulle tärkeää elämässä, mä ajelehdin tässä elämässä, tai sitten mä teen kaikkien miellyttääkseni muita, ja ne muiden odotukset ja muiden tarpeet ja miellyttäminen nousee etusijalle. Eli arvot on hukassa, sitten vaikeat tunteet valitsee hyvin pitkälti mun käyttäytymistä. Eli jos mua pelottaa, jännittää, tunnen epävarmuutta, niin silloin mä en tee jotain, mikä voisi olla mulle tärkeää ja mielekästä. Ja samoin tämä mielen kontrolli, tämä, että mielen ylivalta on iso, eli huoliajatukset tulevasta on totta. Millainen mä oon, siis ne negatiiviset arvioinnit itsestä ovat yhtä kuin minä, jolloin mun
niin kuin tavallaan on itsetunnostakin voisi jopa puhua, mutta kuitenkin sellainen minä-käsitys on hyvin negatiivinen. Se voi lamaannuttaa sitä käyttäytymistä niin, että olisi paljon enemmän potentiaalia kuin sit, mihin niin kuin ryhtyy ja mitä tekee. Et se on, niin kuin, ja sitten tämä jäykkyyden niin kuin yksi ilmentymä on se, että ei ole niin helppo olla tässä nykyhetkessä, että se mieli helposti vie aikamatkalle tulevaan niin kuin murehtimalla tai sitten vatvoo mennyttä. Että tämä on sitä psykologista jäykkyyttä ja se on samalla sen psykologisen kärsimyksen moottori, eli psykologinen jäykkyys ylläpitää psykologista kärsimystä hyvin monella tavalla. No mites tässä jäykkyyteen ihmisille liittyy usein assosiaatio, että se on tavallaan jotain kiinteää, ja puhuit siitä, että on semmoista epäselkeyttä vaikka arvopuolesta, niin miten sitten tommonen, jos on vaikka fundamentisti uskoo johonkin asiaan, on sillä tavalla niin kuin tosi kiinteän selkeää, mikä tuottaa elämään kitkaa, niin onko se sitten psykologista jäykkyyttä? Konkretisoitko nyt, mä ajatin puin, mutta niin kerrotko joku esimerkin vaikka? No sanotaan vaikka, että olisi vaikka arvomaailmallisesti joku tosi jyrkkä kanta, niin se on tavallaan selkeää, mutta se voisi olla myös, niin kuin, onko se sitten psykologista jäykkyyttä? No joo, kyllä, joo. No nyt mä sain kiinni, hyvä kun tarkistit. Eli psykologinen jäykkyys voi liittyä tuohon, että meillä on niin kuin jäykän mustavalkoisia käsityksiä, mikä on oikein, mikä on väärin. Ja silloin meidän on hyvin vaikea ottaa toisen näkökulmaa, toisen ihmisen näkökulmaa nähdä, että tämän saman asian voi myös nähdä näin eri tavoin. Eli silloin mennään myöskin tämmöisen niin kuin paitsi arvojäykkyyden, mutta ehkä myös enemmän tämmöisen uskomusjäykkyyden puolelle. Eli ne uskomukset, miten maailman kuuluisi olla, on vain yksi tapa ja se on tämä minun tapani nähdä maailma ja se on oikea. Niin siitä tulee kyllä sitten pulmia monenlaisia, jos siihen niin kuin jumittuu. Tuo oli hauska toi, nyt kun miettii just niin kuin jäykkyyttä tämmöisenä niin kuin hyvin tiiviinä rakennelman, että tietyllä tavalla, että silloin ne uskomukset ja ajatukset, mä hahmotan jotenkin visuaalisesti sille, että ne oikeasti sä et näe ikään kuin niiden läpi, vaan ne on ikään kuin kulisseja sun ympärillä, jossa ne kulissit on vaan täysin läpipääsemättömiä. Kyllä, kyllä. Eli nyt kun me puhutaan tästä psykologisesta jäykkyydestä, niin tämä mielen ylivalta, ajatusten ylivalta on yksi, joka siinä on isossa roolissa. Ja nyt kun käännetään taas se kolikko hetkeksi toisinpäin, eli ruvetaan miettimään, että miten psykologinen joustavuus samalla tavoin nähdään, niin sehän nähdään, toi mulla oli se lyhyt määritelmä tuossa alussa, niin myöskin voidaan sanoa vähän laajemmin siitä, että se on kykyä tunnistaa, mikä on omat arvot ja mikä on tärkeää itselle. Se on kykyä sitoutua niihin itselle tärkeisiin periaatteisiin ja tavoitteisiin. Se on kykyä nähdä ne ajatukset eteenpäin, nähdä, että mieli tuottaa meille monenlaista ja osa niistä on tosi hyödytöntä ja vain osa on hyödyllistä. Eli tämä mielen ylivallan vähentäminen, sitten siinä on tärkeää se tunteiden hyväksymisen prosessi. Se on psykologista joustavuutta, jota voi oppia ja sitten läsnäolo tietysti nykyhetkessä ja keskittyminen siihen, mikä on nyt tärkeä. Se on flowssa esimerkiksi aivan olennaista, että mä keskityn juuri nyt tähän ja se ajatteleva mieli on hiukan taka-alalla, niin kuin tuossa alun esimerkiksi sanoin, että meidän ajatteleva mieli on hyvä työkalu, mutta se flow-tilassa on ehkä se ykköstyökalu, mikä siihen on yhteydessä. Ja sitten tietysti se kyky nähdä itsensä erillisenä niistä minä-tarinoista ja kyky niin kuin katsoa, että minussa on sellainen osa, joka on pysyvä ja sitten on nämä vaihtelevat tunteet, fiilikset, ajatukset, jotka tulee ja menee niin kuin säätilat. Joo, ja on se tällainen, ei vain yksittäisen flow-tilan kannalta vasta, myös elämän kannalta laajemmin tämmöinen psykologinen joustavuus, niin elämän virtaavuuden ja flown kannalta aika olennaista, koska jos on tosi vaikka jäykät näkökulmat ja mustavalkoista ajattelua, niin todellisuus tarjoaa ja elämä tarjoaa aika paljon kitkahetkiä, jos ei pysty toimimaan joustavasti. Kyllä, joustavasti suhteessa omaan mieleen ja joustavasti myös suhteessa siihen omaan käyttäytymiseen, joka on tietysti yksi joustavuuden teema, että huomaanko mä, miten toimivaa tämä käyttäytyminen on tai ei toimivaa. Että tämä psykologinen joustavuus tulee käyttäytymisterapian niin kuin viitekehyksestä, jossa me ollaan tosi kiinnostuneita käyttäytymisestä, mutta on huomattava, että käyttäytymistä on ihan kaikki, mihin me pystytään puhuminen, käveleminen, ajatteleminen, tunteminen, muistaminen,
ja niin edelleen unien näkeminen, mutta se käyttäytymisen joustavuus loppupelissä on kaikista tärkeintä, koska ihminen saa ajatella mitä tahansa, kunhan sen käyttäytyminen on sen niin kuin jo palvelee sen hyvää elämää ja myös niin tärkeitä arvoja. Onko mulle niin kuin psykologinen joustavuus kuulostaa hyvin vahvalta siitä, että miten mä oon kuullut resilienssiä määritettävä. Onko kyse samasta asiasta vai onko niissä jotain eroa? Joo, siinä on paljon samaakin, eli resilienssi, kykyä palautua vaikeista kriiseistä, semmoinen palautumiskyky ja semmoinen puskuri siinäkin vähän, että niissä on paljon samaa. Samaa, ne tulee vähän eri suunnilta tämä teoriatausta ja psykologinen joustavuus, mistä mä niin kuin nyt tietysti tässä me puhumme, niin tiedän siitä, että sitä voidaan kehittää. Mutta jos me mennään sinne resilienssiin, eli positiivisen psykologian niin kuin teorioihin, niin mä en tiedä, mitkä sen kehittämiset on, vaan nähdäänkö se niin kuin vahvuutena, että joku on resilienssi tai sitten ei. Mutta tämä on tämmöinen hyvin kehitysoptimistinen tämä joustavuusmalli, että kuka tahansa voi kehittää sitä psykologista joustavuutta. Tuntuu aika mielekkäältä, koska ainakin näyttää siltä, että jotta me voidaan olla jonkinnäköinen toimija, niin on aika hyvä, että meillä on psykologista joustavuutta, että ne ei impulssit ja ärsykkeet ja ajatukset pääse ikään kuin niin kuin ohjaamaan tätä pakettia, vaan että siinä on tietyllä tavalla, ei ne alimmat impulssit ainakaan. Niinpä, että meillä on niin kuin tavallaan tämä toiminnan ohjausjärjestelmä, josta mulla on, tai HOTissa on tällainen vertaus, kun bussi ja sen matkustajat, bussin kuljettaja ohjaa omaa elämän bussia, se matkustajana kulkee ajatukset, tunteet, koko oppimishistoria, impulssit, mielihalut, mutta että kuka sitä bussia ohjaa, niin sillä on aika iso merkitys sitten, mihin se elämä suuntautuu. No, nostit tuossa noin, että psykologinen joustavuus on tällainen niin kuin kehitysoptimistinen, mikä meillä Flow Academylla me olemme hyvin kehitysoptimistisia. Niin millä tavoin psykologista joustavuutta voidaan sitten kehittää? Joo, mä lähdin lyhyesti ensin, että mitä se esimerkiksi tarkoittaa, kun psykologista joustavuutta kehitetään esimerkiksi ihmisten kanssa, jotka kamppailee mielenterveysongelmien parissa, että masennusta, ahdistuksen säiriöitä ynnä muita, niin siellä on semmoisia valmennusohjelmia, joita voi tietenkin terapiaksikin kutsua, mutta mä puhuisin enemmän psykologisen joustavuuden valmennukseksi, niin meillä on Suomessakin tehty väitöskirja, jossa on tyyliin 6 tapaamisessa saatu ihmisen niin kuin psykologista joustavuutta kehitettyä niin, että se puskuroi sitä masennusta vastaan ja tulee niin kuin elämänlaatu kohentumaan, masennus häviää tai lievenee merkittävästi, eli lyhyillä valmennuksilla. Mä vertaan siis sitä vähän niin kuin kuntosaliin, että on tiettyjä laitteita, joilla treenataan, ja jos itse on aktiivinen siinä treenaamisessa, niin eihän mikään personal trainerkään kenenkään fyysistä kuntoa muuta, vaan se, että ihminen tekee niitä harjoitteita, niin tässä on vähän sama, että aika nopeastikin sitä voi kehittää ja jumpata, kun vaan ryhtyy toimimaan. Ai, psykologista joustavuutta ei siis voi kehittää vain lukemalla jonkun tai katsomalla luennon tai kuuntelemalla tämän podcastin. No, oppisitko tennistä pelaamaan kuuntelemalla luentoa tenniksestä tai katsomalla kuuntelemalla podcastin tenniksestä, vaikka siellä olisi maailmanmestari puhumassa? Minkälaisia sitten, millä tavalla niin kuin sitä käytännössä voidaan sitten harjoitella, että minkä näköisiä osa-alueita siihen kuuluu? Joo, jos ne 6 kuntosalin laitetta siihen mielen kuntosalilla lyhyesti avaa, niin siellä on erittäin tärkeä se laite, jossa ruvetaan kirkastamaan sitä, että mikä mulle elämässä onkaan tärkeää. Että mihin mä haluan käyttää tämän ainutlaatuisen hienon elämäni. Eli arvojen kirkastamisen laite on ihan niin kuin tosi tärkeä. Sitten siellä tulee semmoinen laite, jossa, no vähän jo puhuinkin näistä, että sitten ruvetaan sitä mielen ylivaltaa vähentämään, eli ruvetaan harjoittelemaan taitoja, missä omia ajatuksia opitaan katsoa niin, että niiden vaikutusvalta pienenee. Et sä kuitenkaan pysty siihen, niin opetellaan huomaamaan, että tätä mielen bussin matkustajat huutelee, mutta mä voin todeta sille, että okei, tämpäs mielenkiintoinen ajatus ja pyrkiä eteenpäin siinä mun tavoitteessa, eli tämä mielen ylivaltaa on todella paljon erilaisia harjoitteita, millä sitä voidaan vähentää. Sitten tunteiden hyväksymisessä on monta polkua, mutta ehkä semmoinen
kaikista tärkein on semmoinen, että oppii kohtaan epämiellyttäviä tunteita uudella tavalla. Voidaan puhua vaikka semmoista sanasta kuin altistusharjoittelu, eli mennään kohti pelkoja ja tutustutaan siihen pelkoon ja ai tässä kohtaa se tuntuu kehossa, ai tällainen se on oikeasti, tarviiko mun pelätä tätä mun pelkoa, niin lisätään sitä halukkuutta tuntea omia tunteita. Ja niinpä siellä tulee sitten myöskin se tietoisuustaitojen rooli hyvin merkittäväksi, eli opetellaan, ja siitä mä käyttäisin niin kuin HOTIS tässä meidän psykologisessa joustavuusharjoittelussa nimitystä hyväksyvä tietoinen havainnointi. Siinä painopiste sanalla hyväksyvä, että sitä ei pidä unohtaa, se on niin kuin 50% siitä taidosta, mitä me siinä niin kuin psykologisessa joustavuudessa niin kuin pyritään lisäämään. Joo, tuohon varmasti paneudutaan vielä lisää. Voisin noita kuntosalilaitteita, niin voidaan lähteä vähän järjestyksessä vielä syventymään, niin tämä on niin kuin hauska itse asiassa vertauskuva. Tämä heti vaan luo mielessä kuvan tällaisesta mielen kuntosalista. Mutta se arvojen kirkastaminen, niin se tosiaan on varmaan aika merkityksistä, koska jotta sulla voi olla joku suunta, niin sinun täytyy olla tietyllä tavalla joku, niin kuin, mihin sä ankkuroit sen. Ja jos ei sitä ole, niin sitten voisi kuvitella, että niin kuin se toiminta on hyvin hapuilevaa, ettei oikein tiedä edes mihin suuntaan orientoida itseään. Kyllä, se on vähän niin kuin voi päätyä semmoiseen ajelehti vaan elämään, että sitä vaan ajelehtii elämässä. Ja enkä mä sano, onko se hyvä vai huono, mutta kun me ollaan 80-vuotiaita ja katsotaan elämää taaksepäin, niin mihin hän käytti elämänsä, mitä hän haluaisi niin kuin siitä itsestään muistettavan. Ja toisinpäin sitten ajateltuna, että niin, kun meillä on tämä arvojen kirkastamislaite mielen kuntosalilla, niin siihen otetaan mukaan niin kuin paitsi tämmöistä ihan loogis-analyyttistä, tämmöistä rationaalista työskentelyä, mikä on tärkeää ja millainen haluat olla kumppanina työssä, mikä on työssä palkita. Lähdetään niin kuin keskustelemaan, mutta sitten myöskin yritetään tavoittaa ne emotiot ja mielikuvat, eli me voidaan tehdä semmoisia mielikuvaharjoituksia, joissa käydään oikeasti vaikka omilla 80-vuotiailla kuulemassa kaksi tärkeää puhetta, mitä haluaisi kuulla elämästä, niin mihin hän käytti elämänsä. Ja mä oon niitä niin paljon kuullut versiointeja ja niistä, ja aika harva se haluaa kuulla, että hän uhrasi elämänsä työlleen. Aika harva on sanonut sellaista, tämän minä haluaisin muistopuheeseeni, tai näin. Yleensä ne on vähän eri kaltaisia, mutta siis monella tavalla voidaan pyrkiä kirkastamaan. Ja tärkeäksi tulee sekin, varsinkin nuortenkin kohdalla, se, että onko nämä mun itse valittuja, onko tämä sen näköinen elämäntyyli, jonka mä itse valitsen, vai menkö mä niin kuin vaikka vanhempien niin kuin vinkkien ja toiveiden odotusten suuntaan, tai kaveriporukan, että kun ne arvostaa näitä, niin onko nämä sen takia vaan mullekin tärkeitä. Että siellä on sudenkuoppia, mutta siellä on paljon erilaisia työkaluja niitä kirkastaa. Joo, ja tuo arvojen kirkastuksessa, niin monesti kun seurannut sivusta ihmisiä, jotka on lähtenyt vaikka no ei ehkä pelkkää arvotyöskentelyä tekemään, vaan ylipäätänsä niin kuin viemään elämäänsä tiettyyn suuntaan tai haluaa kehittää juttuja, niin se arvotyöskentely on sille vaikeaa tai tavallaan vähän epämääräisempää, että olisi helpompi tarttua johonkin konkreettiseen suunnitelmaan, että varsinkin niin kuin semmoinen loogis-analyyttisempi persoona haluaisi silleen, että mulla nyt olisi tämä tarkka päivärytmi ja mä nyt vaan elän tämän mukaan. Mutta sitten kun meidän elämä ei ole semmoista täysin kontrolloitua, hallinnoitua, suunniteltua, niin se arvoissa on aika suuri arvo ihan niissä hetkissä ja tilanteissa, jolloin ei ole suunnitelmaa. Ja ylipäätänsä kaikkien suunnitelmien teolle on aika iso arvo, että ne arvot on kirkkaat, koska sitten päätyy helposti tekemään semmoisia suunnitelmia, mitkä ei välttämättä ole arvojen mukaisia. Kyllä. Sudenkuoppia riittää ja toi niin se, no, yksi esimerkki arvojen niin kuin tarkastelusta olisi vaikka tässä meidän foorumilla, missä me nyt kaikki kolme olemme tässä, että mitä tämä palvelee, että olen tässä. Niin kuin me voitaisiin, jos toi sitten mun asiakkaita, mä voisin kysyä, että mitä tärkeää on siinä, että me olette valinneet nyt tehdä podcastia ja ollaan tässä yhdessä. Että sieltä voi löytyä se merkitys sieltä takaa, että tämä palvelee jotakin teille tärkeää. Ja myös mulle tärkeää, kun mä oon tähän lupautunut mukaan. Eli arvot näkyy myös toivon mukaan meidän päivittäisissä valinnoissamme. Ja yksi valinta on se, että me ollaan tässä podcastissa nyt keskustelemassa. Kukaan ei pakottanut meitä tähän todennäköisesti.
Niin, ja se on just, että kun miettii se arvojen kirkkauden merkitys ihan sun justiin päivittäisissä valinnaissa, että niinhän kun meillä on lukemattomia eri vaihtoehtoja, se minkä millä tavalla me arvotetaan niitä vaikuttaa siihen, että mitä me valitaan, valitsinko tämän vai tuon, mutta sitten että jos ne arvot eivät ole kauhean selkeitä, niin sitten on menee semmoiseksi aikamoiseksi arpomiseksi ja arvojen arpomiseksi ja sitten niin kuin siitä saattaa puuttua ehkä semmoinen niin kuin laajempi niin kuin suunta. Joo, eli toisin sanoen niin meidän autopilotti ohjaa meidän käyttäytymistä aika paljon, rutiinit, se mitä on opittu automatisoitunutta käyttäytymistä, se on ihan ok, me tarvitaan sitäkin. Sitten niin on se niin kuin toisesta näkökulmasta just nämä valinnat, joita me tehdään päivittäin, niin me tehdään myös intuitiivisesti hyvin arvopohjaisia valintoja, vaikka jos käynytkään missään kuntosalilla arvoja kirkastamaksi, me intuitiivisesti myöskin toimintaan, koska se tuo sisäistä palkitsevuutta, että me niin kuin tavallaan meidän käyttäytyminen ohjautuu niiden arvojen äärelle, koska siinä on mukana se sisäinen palkitsevuus, se tuntuu merkitykselliseltä se tekeminen, niin totta kai se vahvistuu myös sitä kautta se käyttäytyminen, vaikka ei ole kirkastanutkaan arvoja, mutta arvoja verbalisoidaan ja kirkastetaan myöskin siksi, että se motivoisi tekemään niitä vaikeita asioita, kun mä tunnistan, että ne on mulle tärkeitä. Mulla on niin kuin tosi paljon niin kuin esimerkkejä siitä, että tai me kaikki tiedetään, että joku päättyy ammatissaan näyttelijäksi ja pelkää esiintymistä ihan hullun lailla, mutta se on niin tärkeää se esiintyminen, että silti haluaa sen tehdä pelosta huolimatta, esiintymisjännittämisestä huolimatta. Eli arvotyöskentely on tullut alun perin tänne joustavuusmalliin just sen takia, että se motivoisi meitä tekemään niitä vaikeita ja tärkeitä asioita. Mukavia ja helppoja arvojuttujahan tehdään ihan päivittäin, mutta silloin kun on myrskysää ja on tunnemyrskyä tai epämiellyttäviä tunteita, pelkoja, niin se, että mä tiedän, että tämä on mulle tärkeää, niin mä oon halukkaampi sitoutumaan siihen. Siitä on huikeita, hyvin yksinkertaisia tutkimuksia, tuloksia opiskelijoilla juurikin tehty. Ihan lyhyt esimerkki, että kun opiskelijat tehtiin semmoinen koe- ja kontrolliryhmäasetelma, koheryhmä, tai molemmat niin kuin vähän sietääkö kipua minkä verran, eli käsi jää kylmään astiaan. Ja toiselle koeryhmälle sanottiin, että arvotarkastelun myötä tiedettiin, vaikka tälle opiskelijalle tärkeää on luonnonsuojelu, niin mitä enemmän hän teki tätä kivuliasta koetta, niin sitä enemmän lahjoitettiin rahaa luonnonsuojeluun. Ja sitten kontrolliryhmä sai vain elokuvalippuja, että ne sai elokuvalippuja, minkä verran ne sieti sitä kipua tai kuinka pitkään. Ja huomattiin, että ne, jotka sitä oli arvopohjainen se palkkio, niin erittäin paljon enemmän olivat halukkaita tuntemaan kipua, koska sillä oli merkitys. Se tuotti jotakin arvojen mukaista seurausta. Joo, tähän tulee mieleen semmoinen vähän karkeasti aseteltu kuote, mutta siinä on totuuden perää, niin tämä, että jos et maksa arvoistasi mitään hintaa, niin ne ovat vain mielipiteitä. No joo, ja arvoin, no joo, voi olla näinkin, ja arvoista maksettu hinta on, mä kyllä käytän kolikon kaksi puolta vertausta tässä arvotyöskentelyssä, että siellä missä on meidän tärkeimmät asiat, niin siellä me ollaan myös haavoittuvimmillamme. Siellä missä on läheisyys, on toisella puolella menettämisen pelko. Siellä missä on halu edetä urallaan, tehdä niin kuin hyvää työuraa, saavuttaa asioita, niin siellä on kolikon toisella puolella stressiä ja uupumusriskiä, mutta ne on kolikon kaksi puolta, jolloin se merkitys useimmiten niin kuin tukee silti sitä käyttäytymistä, että on halukas ottaa sen kolikon toisenkin puolen, sen haavoittuvuuden, riskin, valittu riski, parisuhde on valittu riski. Ei tiedä milloin hylätään, milloin joutuu luopumaan tai pettymään, mutta silti monet valitsee sen vapaaehtoisen riskin, koska se on merkitystä tuova sisältö. Joo, että mulle niin kuin arvoista nousee vielä sen yhteys viisauteen, että millä tavalla voidaan sanoa, että viisauden ytimessä on se, että miten henkilö näkee arvon, minkä näkee arvokkaaksi ja minkälaista arvoista huolehtii, niin se on viisaan ja sen myötä virtaavan toiminnan kannalta niin kuin aika ytimessä. Joo, kyllä. Kyllä, ja näin se on. Ja arvoista vielä siitä laitteesta, kuntosalilaitteesta vielä ihan lyhyesti se, että niin toi on yhä enemmän pyrkinyt auttaa asiakkaita niin siinä kohdassa, että
että juurikin, että niin kuin tänään, miten voisin tänään vaikka vaalia uteliaisuutta, joka on mulle tärkeä merkityksen, mitä voisin tänään tutustua johonkin uuteen asiaan, miten toteutan sitä vaalin sitä tänään, juuri tänään, kun tavoitteet on sitten taas tulevaisuudessa aina sitten, kun valmistun siihen ammattiin tai sitten, kun mulla on parisuhde ja tähdä. Eli me tarvitaan toki molempia, mutta sitten kun mennään sinne toiselle kuntosalin laitteelle, eli sitoutuminen arvojen mukaisiin tekoihin, niin sitten astuu tietenkin tavoitteet myös kuvaan mukaan. Puhutaan kohta niistä vaikka sitten. Joo, no voidaan siirtyä siihen sille, että mä mietin nyt, jos me navigoidaan tuolla elämän merellä ja meillä on se niin kuin arvo, joka voi olla, se voi olla, ehkä arvo on sitten semmoinen niin kuin ehkä niin kuin joku johtotähti siellä, että mikä auttaa meitä navigoimaan, mutta sitten meidän täytyisi myös niin kuin tehdä sitä varsinaista navigointia, koska sehän ei riitä, että me ajatellaan, että me halutaan mennä, että toi on se suunta, mutta sitten tarvitaan sitä navigointitaitoa, siinä varmaan toi astuu seuraavaksi kuvaan sitten. Kyllä, kyllä. Eli silloin niin kuin arvot voisi olla vähän niin kuin se majakka myöskin, että näyttää sitä suuntaa, mitä kohti ja silloin puhutaan tämmöisistä niin kuin kestotavoitteista vähän niin kuin ilman suunta itää, että haluan auttaa ihmisiä oppimaan. Se on mulle yksi ydinarvoni. Se on vähän niin kuin ilman suunta itää ja mä voin sitä kohti liikkua. Mä koen nytkin liikkuvani sitä itää kohti, eli auttaa joitakin ihmisiä ehkä ymmärtämään psykologista joustavuutta, jotka tätä kuuntelee. Niin silloin tämä itään liikkuminen on sellainen suunta, joka on, puhutaan kestotavoitteistakin, että se ei tule valmiiksi koskaan. Että mä voin vielä niin kuin ikivanhana pappanakin vielä auttaa vaikka mun lapsen lastani oppimaan jotakin elämästä ja niin poispäin. Eli se arvon toteuttaminen niin kuin ilman suunta itää on sellainen, että se ei tule valmiiksi. Mutta sitten kun mennään konkreettisempiin tavoitteisiin, niin jos auttaa ihmisiä oppimaan, niin jollakin toisella voi olla, että haluan valmistua opettajaksi. Pyrin OKL:ään. Pääsen sinne opiskelemaan. Silloinhan se itäsuunta niin kuin on tämmöisen konkreettisten tavoitteiden kautta etenemistä. Ja siinä onkin se, heti tulee mieleen, kun mietin tämmöisenä merenkäyntinä, niin se, että sulla on joku suunta siellä, niin sitten kun alkaa se myrsky tapahtumaan myös, se on aika tärkeää, että sulla on joku suunta, koska sitten sä tiedät vähän niin kuin laajemmin, että nyt mä näen vaan näitä aaltoja. Jos ei sulla ole mitään suurempaa suuntaa, niin sehän on täysin epätoivoinen näköalaton tila. Kyllä, kyllä. Että niitä todennäköisesti, sitä tarvitaan sitä suuntaa erityisesti silloin, kun myrskyää, koska silloin niin kuin helposti niin kuin hukkuu se, että mihin suuntaan mä olinkaan menossa. Okei, sitten jos me saadaan noita niin kuin konkreettisia tavoitteita, mitkä tekee tietyllä tavalla, niitähän tarvitaan, jotta sitten tulee totta, että se ei vaan ole niin kuin paperilla, mutta sitten taisi olla niin kuin näiden epämukavien tunteita, yleensäkin niin kuin tunteiden käsittelyyn liittyviä taitoja, niin haluatko kertoa niistä sitten? Joo, nyt me siirrytään tämmöiseen niin kuin hyväksymispuolelle. Toi ensin, mistä me puhuttiin nyt niistä laitteista, oli omistautumista, sitoutumista ja niiden arvojen tunnistamista ensin tietenkin. Sitten tullaan sen laitteelle, jonka otsikkona lukee, että hyväksymistä edistävät laitteet. Ja hyväksymisellä me tarkoitetaan nyt ennen kaikkea tunteita, ajatuksia, joihin meillä on paljon vähemmän kontrollivaltaa kuin me haluttaisiin. Ja itse asiassa yritykset kontrolloida ja vältellä omia tunteita niin on psykologisen kärsimyksen ja jäykkyyden moottori. Eli jos ihmisen niin kuin tunteet, hän kokee ne tunteet pelottaviksi, ne ottaa ohjat, ne päättää, teenkö mä jotakin vai enkö tee jotakin, niin silloin me ollaan niin kuin tunteiden vietävissä. Ja tunteet on erittäin hieno, rikas käyttäytymisvalikko meillä. Tunteet on evoluutiossa luotu hyödylliseksi, ne on viestintuojia, ne voi kertoa meille, mikä on tärkeä, ne voi motivoida meitä, mutta jossakin kohtaa niistä on tullut oireita. Jossakin kohtaa tunteet luokiteltiin hyviin tunteisiin ja huonoihin tunteisiin, ja jossakin kohtaa, niin kuin mä joskus käytän, että on ihminen, joka maksaa siitä, että hän pääsisi eroon pelosta, siis tulee terapiaan, ja on ihminen, joka maksaa siitä, että saisi tuntea pelkoa, menee bentsiin hyppyyn. Molemmat maksaa samasta tunteesta, mutta toinen kokeakseen sitä ja toinen päästäkseen sitä eroon. Se on musta hassu tämä nykymien. Me niin kuin tunteet on alettu sillä tavalla karsastamaan, että niitä vältellään ja kontrolloidaan. Ja nyt sitten tämä tunteiden hyväksymisen polku tarkoittaa, että pyritään lisäämään halukkuutta tuntea omia luonnollisia tunteita. Mutta mä en vähättele ahdistuneisuutta enkä
paniikkisysteemeitä enkä muuta, koska niissä on mukana meidän tämä mieli, joka tekee niistä ikään kuin maalauksen niistä tunteista ja semmoisen tyypin, joka on pelottava, uhkaava, mä menetän kontrollin, mä pyörryn tai mä en voi lähteä ulos, mä saan paniikkikohtauksen. Eli meidän mieli meidän tunteista tekee tosi uhkaavia. Ja nyt tämä hyväksymispolku, josta nyt lähdetään puhumaan, niin tarkoittaa paitsi tämän tunteen niin kuin tutustumista siihen tunteeseen, vähän niin kuin sellaiseen tyyppiin, jota mä oon karsastanut, mutta haluankin tutustua siihen tarkemmin, että missä kohtaa kehoa niistä voin tuntea, missä tilanteessa tämä aktivoituu ja millainen tämä oikeasti on, jos mä pääsen vähän irti siitä, mitä mun mieli sanoo sen olevan, joka sanoo vaarallinen uhka, en halua tätä, pitää päästä eroon, sanoo oma mieli. Ja me ruvetaan tutkimaan sitä, että voinko istua tämän tunteeni kanssa, tehdään harjoituksia, jossa se tunne. Eli toisin sanoen kuvitellaan jotakin epämiellyttävää, vaikka se esiintymispelkoinen kuvittelee esiintymistilannetta ja samalla kun se tunne aktivoituu kehossa, niin harjoitellaan olemaan sen kanssa, hengitellään siihen sitä kohti ja tehdään tilaa sille. Nämä on yksi osa sitä harjoittelua. Ja sitten toinen osa on se ihan, että tyylin, jos on perfektionistista taipumusta ja säätää sähköposteja 5 kertaa ennen kuin lähettää, niin kokeillaan harjoitella, että vähentää tarkistamista, tekee virheitä tai niin kuin antaa virheitä olla ja lähettää, altistetaan niille epämukaville vaikka virheen pelolle, jolla tehdään virheitä tai annetaan niille mahdollisuus, koska niin silloin ihminen oppii, että ei se ollutkaan maailman loppu, jos tuli pieni virhe tehtyä, se on inhimillistä. No mitä sitten tekee mieli linkittää tätä vielä tuohon toiseen kuntosalilaitteeseen, niin just tuo tavallaan sitoutuminen ja ne arvoinmukaiset teot on kuitenkin tavallaan vaikeampaa kuin se määrittäminen tai niistä puhuminen, niin onko siihen sitoutumiseen jotain harjoitteita vai tuleeko se vaan tämän niin kuin vähän niin kuin altistuksen ja elämän kautta enemmän vai onko siinä semmoisia lähtökohtaisia harjoitteita? Eli jos puhutaan sitoutuminen tärkeisiin tavoitteisiin ja samalla pelottaviin tai epävarmuutta herättäviin tavoitteisiin, niin sen sitoutumisen yksi moottori on se, niin kuin puhuttiin, että mä oon niin kuin tunnistanut sen, että se on mulle tosi tosi tärkeä. Että mä haen vaikka opiskelemaan näyttämötaiteita, vaikka mä oon ihan hullun lailla jännitän esiintymistä, mutta mulle on vielä niin kuin isompi palo päästä esiintymään ja taidetta tekemään, eli silloin niin kuin se merkityksen tunnistaminen, sen kirkastaminen on sisäinen motivaattori tehdä vaikeita asioita. Ja toinen sitoutumista tukeva on juurikin tämä kyky kohdata ne vaikeat tunteet ja ajatukset uudella tavalla, jota me nyt ollaan vähän pikkusen jo avattu. Että se taito tarvitaan, että ei voi sanoa, että menet vaan pelkoa kohti, jos toi on sulle tärkeä, vaan mitä taitoja tarvitset siihen mukaasi, että ne esteet eivät jumita sua, eli tunteet tai ajatukset. Niin mikään ei ole helpompaa kuin tehdä tällainen kauniisti kursivoitu lainaus, että pelkoja kohti vaan ja niin kuin antaa mennä vaan. Että sitten kun se fyysinen kokemus siitä iskee päälle, niin siinä niin kuin helposti se asia muuttuukin ihan erilaiseksi. Nimenomaan tai sitten semmoinen, että niin kuin just do it, että nyt vaan aseta tavoitteesi unelmakarttasi ja lähdet sitä kohti. Kaikki järjestyy, kaikki on mahdollista. Tämä on sitä vähän pulsittia, mitä tämä psykologia sisältää niin paljon sellaista niin kuin näkökulmaa, josta nousee karvat pystyyn, kun ihmisille sanotaan, että no, mitä sä murehit, lakkaa murehtimasta tuollaista, tai miten niin sä oot surkea, sä oot mahtava tyyppi. Ai, en tiennytkään, nyt itsetuntoni on korjattu. Eli keittiöpsykologia, en sitä niin kuin väheksy, mutta sanotaan, että siellä on niin kuin, annetaan neuvoja, jotka psykologiassa, että uskomuksia muuttamalla kaikki on mahdollista, niin ei ole mitään tutkimusnäyttöä näistä. Se on tieteen ala, jossa on niin kuin paljon sanomista, mutta aika vähän tutkittua taustatietoa, että onkohan tämä nyt ihan näin. Itse tunto on siitä erittäin hyvä esimerkki, johon olen nyt viime aikoina paneutunut. Ja se on haastavaa, jos paljon tekee tavallaan affirmointia, plus varsinkin jos tekee sitä tavallaan isona rykäyksenä kovalla intensiteetillä niin, että luo vaikka jonkun visiokartta ja vähän niin kuin rakentaa itselleen uutta identiteettiä mielessään, mutta sitten
kun palaa tavallaan elämään sitä normaalia elämää ja arkea, niin sen identiteetin ja tekojen tai sen tämän visioidun identiteetin ja tekojen ja toiminnan välillä on niin iso kuilu, että se saattaa tuottaa aika ison crashin. Joo, ja nyt kun me vähän siirrytään tässä sitten ne mielen ylivaltaan ja nämä affirmaatiot, joista viittasit, niin käyttäisi semmoista vertauskuvaa, että silloin kun meillä on tämmöistä sisäistä kannustavaa puhetta ja tsemppipuhetta, joka niin kuin tukee meitä liikkuessamme kohti jotain tärkeää, niin mä näen, että se on ihan jees. Mutta silloin kun ihmisellä on tosi kurja olo ja se näkee itsensä ihan surkimuksena ja epäonnistujana, niin jos yrittää niitä ajatuksia, näitä negatiivisia ajatuksia niin kuin tukahduttaa jollakin positiivisella affirmaatiolla, että no etpä se ole, sä oot ihan hyvä tyyppi, niin tiedetään, että se vahvistaa tätä negatiivista ajatusta. Se vahvistaa sitä, mitä yritetään päästä eroon. Vähän niin kuin rantapalloa työnnettäisiin vedessä pinnan alle. Tota ajatusta mä en saa ajatella, vaan pitää ajatella tätä toista. Niin se voimistaa sitä rantapallon efektiä, että se pomppaa se pintaa entistä tiheämmin tai voimallisemmin. Eli positiivinen niin kuin tämmöinen myönteinen sisäinen puhe on erittäin hyödyllistä ja myötätuntoinen sisäinen puhe, mutta silloin sen tarkoitus ei ole silloin tukahduttaa joitakin toisia ajatuksia. Silloin se työkalu kääntyy itseään vastaan. Tuo itse hyvä nosto, koska onko niin kuin tavallaan, voisiko ajatella, että semmoinen kun kannustavuus ja itsemyötätunto on hyvästä, mutta onko se sitten, että sitten se kääntyy haitalliseksi, jos se alkaa tukahduttamaan jotakin? Joo, kyllä. Eli me puhutaan tämmöistä dialektiikasta tai niin kuin sekä että mulla olisi tilaa niille vaikeimmillekin ajatuksille itsestäni tai elämästä tai huolistani. Ja sitten mulla on niin kuin tilaa toisellekin näkökulmalle, että se on niin kuin sekä että nämä molemmat mahtuu tänne mun mielen maisemaan. Ei niin, että toiset on vääriä, että ne pitäisi niin kuin tukahduttaa tai saada pois sieltä mielestä, kun me ei voi deletoida vielä mielestämme mitään. Jos mun mieleeni on vaikka pienenä iskostettu päiväkodista, että hörökorva, lapset on nauranut, kaverit on nauranut, 5-vuotiaille, että hörökorva. Ja kun se ajatus on iskostettu mun mieleen, kun mä katson 5-vuotiaana peiliin, niin mä en enää näe niitä korviani puhtaasti niin kuin ilman tätä kielellisyyttä, vaan mä aina se mieleeni tulee se hörökorva. Eli ne on nyt tavallaan pilattu sillä sanalla, että ne on rumat. Ja tämä on tämä kielellisyyden niin kuin varjopuoli, että kielellisyys tuottaa meille paljon luovuutta, flowta, ongelmanratkaisua ja taiteita, mutta kielellisyydessä on toinen puoli ja se varjopuoli ja se on hyvin synkkä. 6-vuotias voi ajatella, että mä oon rumaa, mulla on rumat korvat, mutta 2-vuotias ei, 3-vuotias ei, se näkee täydellisen ihmisen peilikuvassa, ei mitään vikaa. Kielellisyys myös rakentaa semmoisia, tai mahdollistaa semmoisien assosiaatioverkkojen rakentamisen, mitkä ei millään tavalla vastaa todellisuutta. Joo, kyllä. Tämä on just näin, että me voidaan yhdistää mitä tahansa, mihin tahansa, myös itseemme ja, tavallaan tämä kielellisyys tarkoittaa sitä, että me suodatetaan todellisuus aina meidän kielellisen tämmöisen oppimishistoriamme kautta ja uskomusjärjestelmämme kautta, että mä näen valikoivasti ja havainnoin niitä asioita, mitkä tukee sitä mun uskomusjärjestelmää, ja se on tietysti havaintoharha esimerkiksi, se on yksi tämän kielellisyyden hinta. Mulle tuli mieleen tuosta niin kuin nostosta just siitä niin kuin vaikka positiivisella tukahduttamista, niin se on tietyllä tapaa vähän niin kuin sisäistä väkivaltaa jopa, joka on tietyllä tavalla, siinä voi olla ruusunpunaiset linssit, mutta jollain tapaa kuitenkin se on vähän niin kuin, se on kamppailua kuitenkin, mikä sitten taas flow-näkökulmassa, niin sä et voi olla taistelu kamppailutilassa tai pakenemistilassa, vaan sun pitäisi päästä siitä yli, että niin kauan kun sitä tukahduttaa, niin sitä tietyllä tavalla myös kamppailee. Kyllä, juuri näin. Eli se tavallaan niin kuin vertautuu ihan evoluutionäkemykseen, että kun jänis juoksee karkuun sutta, niin se ei nauti siitä juoksemisesta. Sen ainoa fokus on se luola, mihin se pääsisi turvaan. Ja nyt kun meille ihmiselle, jolle kielellisyys voi olla se susi tai peto, niin ne ajatukset, kun ne on uhkaavia ja me paetaan niitä, niin siitä ei todellakaan nauti. Se ei ole semmoista matkantekoa, jos se olisi flowsta niin kuin hajuakaan. Se flow asettuu ihan sinne toiselle puolelle, sinne arvojen toteuttamiseen. Mutta joo, juuri näin, että meille tulee tämmöinen uhka, jonka mieli tuottaa. Leijonat tuleekin meidän mielestämme, joita me paetaan. Ja se ei ole miellyttävää se pakeneminen. Mm.
Sitten mikä on, miten me voidaan jatkaa tästä eteenpäin? Kun me tullaan sinne laitteelle, jossa oli se tunteiden hyväksynnän harjoittelu, niin sen ihan sen vieressä on tämä mielen ylivallan niin kuin pienentämislaite, koska ne on niin sidoksissa toisissa. Tunteita ei voi irrottaa meidän kielellisyydestä, joka luokittelee, arvioi, ennustaa meidän tunteista paljon ja tekee niistä paljon enemmän mörköjä kuin ne oikeasti ovatkaan. Niin nyt tämä kielellisyyden kanssa, se on hotissa oikeastaan se aika radikaalein, tai tässä niin kuin psykologisessa joustavuudessa aika radikaalein niin kuin näkökulma, niin kuin vähän jo viittasin tuossa, että me ei pyritä muuttamaan uskomusten tai ajatusten sisältöjä, vaan pyritään vähentämään niiden vaikutusvaltaa mun toimintaan ja niiden tunnevastetta, että jos mulla on ajatus, että entä jos tämä menee pieleen, entä jos mä nolaan itseni, niin tämän ajatuksen vaikutusvalta mun käyttäytymiseen ja tunnevasteeseen saadaan pienennettyä, mutta meidän ei tarvitse poistaa sitä ajatusta, kun me ei voida poistaa sitä mielestä. Eli sen sijaan, että me niin kuin muutetaan sisältöjä, niin me enemmänkin muutetaan sitä suhdetta niihin sisältöihin. Yes, juuri näin. Muutetaan suhdetta sisältöön. Ja mä oon käyttänyt tämmöistä vertausta, kun ei voi poistaa mielestä mitään, niin jos mulla olisi silikeitto, josta mä tykkään, mutta siinä hurahti siliä aivan liikaa, että se on aivan polttavaa, niin mä en voi sitä siliä poistaa sieltä keitosta, mutta mä lisään sinne vaikka kermaa, smetanaa jotain, niin se pehmenee se maku. Nyt tänne mielen niin kuin toimintoihin lisätään jotakin, joka pehmentää niiden ajatusten vaikutusvaltaa, niin silloin se sili ei ole enää niin polttavaa tai ne ajatukset niin kipeitä ja tuskallisia tai vaikutusvaltaisia. Tämä linkittyy paljon. Juuri eilen tehtiin Hanna-Maria Hintsan, entinen seppäläinen, tämä legendaarinen huippu-uimari, niin kanssa podcastia, niin oli puhetta tästä, että pettymysten tai kilpailupettymysten kohdalla, niin että tunneintensiteetti ei ole lainkaan vähentynyt uran aikana, mutta sen tunteen kesto on vähentynyt dramaattisesti. Aivan, aivan. Ja kun mainittiin huippu-urheilu tässä, niin vielä puhun tästä psykologisesta joustavuudesta, mitä alussa unohdin mainita, että niin psykologisen joustavuuden valmennusta ja kehittämistä, niin kuin sitä käytetään niin kuin tosi vaikeiden mielenterveysongelmien hoidostyyliin pitkienpä päihde sekä käyttäjien kanssa on tehty pitkään tällä psykologisen joustavuuden valmennuksella työtä skitsofreniasta toipuvien kanssa. Ja sitten mennään toiseen ääripään. USAn olympiajoukkuessa on tätä psykologisen joustavuuden asiantuntemusvalmennusta. Sitten tiedetään, Suomessakin on jo psykologista valmennusta, jossa on tämä psykologinen joustavuus pohjalla. Eli tämä on hyvin laaja tämä sovellutusalue tämän psykologisen joustavuuden kehittämiseksi. Ja sen takia sitä varmasti tullaan niin kuin lähivuosina näkemään aika huikeita niin kuin sovellutuksia tässä psykologisesta joustavuudesta, koska se laajenee kaiken aikaa. Tietämys siitä. Niin, kun ei se ole lopulta semmoinen, että se olisi hyödyllistä vain niille, keiden mieli on syystä tuosta äärimmäisen urautunut ja niin kuin tietyllä tavalla niin kuin jäykistynyt siihen, tai sitten, jotka toimii niissä niin kuin ihmiskokemuksen ääritilanteissa, vaan että niin kuin myös ihan niillä niin kuin kaikilla tallaajilla on tietyllä tavalla niin kuin sille varmasti suuri hyöty. Joo. Mulla on tuossa, taitaa lokakuussa ilmestyy uusi kirja Joustava mieli ja hyvän itsetunnon ABC, jossa käsitellään semmoisia ilmiöitä joustavuuden näkökulmasta, kun toi käsitellään niin kuin perfektionismia ja miten, niin kuin, jos se on niin kuin raskasta perfektionismia, eli uuvuttaa, johtaa ahdistukseen, mutta miten siinä joustavuus tukisi muutosta. Käsitellään huijari-ilmiötä, huijarisyndrooma, joka on monen asiantuntijan työssä olevan ilmiö, eli mieli dissaa ja vähättelee sitä omaa osaamista ja pelkään, että kohta paljastuu, että mä en osaa mitään oikeasti. Tuttu monelle meistä, niin tämmöisiä ilmiöitä, eikä tarvitse olla mitään mielenterveysongelmaa, vaan tämmöisten asioiden kanssa kamppailee hyvin moni meistä niin kuin tämän mielen ylivallan kanssa, tai sitten tämmöinen lannistaja mieli, joka niin kuin dissaa, vähättelee mua ja saa mut tuntee ihan surkeaksi itseni, niin siellä psykologisella joustavuudella on tosi paljon annettavaa. Tai sitten ihmisillä, joilla on se minäkäsitys hyvin mustavalkoinen ja se oma käyttäytyminen on kaventunut semmoiseen stereotyyppiin, että elää tavallaan semmoista stereotyypin roolihahmoa, jonka
käyttäytymisen rajat on hyvin kapeat, niin voidaan joustavuuden avulla niin kuin oppia laajentaa, että minä olen ihminen, joka ei pysty tähän ja sitten ryhdyn pystymään, kun harjoittelen tätä joustavuutta tai näin poispäin. Että tämä on tosiaan mielenterveydestä huippu-urheilijoiden valmennuksen ja kaikkeen sitä väliltä antaa eväitä tämä joustavuus ja kehittäminen. Miten sitten, niin kun me toi mielen ylivalta teema on semmoinen, että siitä yksinään voisi tehdä niin kuin jopa niin kuin useammankin podcastin, mutta mitä sitten, että kun me saadaan sitä niin kuin, vähän niin kuin lievitettyä, että meillä ei se niin kuin, tietynlainen jonkinnäköinen toimitusjohtaja tuolla täysin autoritäärisesti säätele sitä, että miten tämä homma toimii, niin mitä sitten tapahtuu? No joo, se niin kuin päätösvalta ja valinta elämän valintapisteessä ihan päivittäisissä tai isommissakin valinnoissa, niin tulee silloin sille toimijalle, eli tälle päähenkilölle, joka on arvojaan kirkastanut, eikä niille bussin matkustajille, jotka kulkee siihen bussissa mukana, eli ajatuksille ja näin poispäin. Mutta mä vielä tuosta, niin tämä ajatusten ja tunteiden tarkastelukaan ei ole irrallaan, tai sitä ei voi oikein kehittää, jos ei me oteta mukaan vielä sitä laitetta, jonka otsikko on oikein hyväksyvä tietoinen havainnointi. Se on ihan ydin näiden taitojen oppimisessa, että mennäänkö sinne vai puhutaanko vielä tästä mielen roolista ihan itsessään siitä. Mun mielestä voidaan mennä sinne, koska me voidaan linkittää varmasti siihen paljon sitten, että mikä se mielen ylivaltaan liittyvä tematiikka, niin varmasti linkittyy niin vahvasti, niin voidaan edetä sinne kyllä. Joo, eli mennään taas niin kuin seuraavalle kuntolaitteelle, joka on oikeastaan tässä niin kuin, tässä kuntosalilla erittäin keskeinen laite, ja sen otsikko on tosiaan tietoisuustaidot tai hyväksyvä tietoinen havainnointi. Ja miten se linkittyy tähän joustavuuteen, niin esimerkiksi tietysti sillä tavalla, että siinä ryhdytään harjoittelemaan sellaista pysähtymistä, että mä opin huomaamaan, että mitä juuri nyt tapahtuu, mitä minä huomaan juuri nyt. Toki aistimaailmassa, mitä näen, kuulen, haistan ja maistan. Ja sitten saman tien ryhdytään katsoa myös sitä sisäistä maailmaa, että mitä tunnen, hengitykseni, kehoni, tuntemuksia, tämän tunteen, joka on läsnä, mieli, joka sanoo, että et pysty keskittymään tähänkään. Eli ruvetaan opettelemaan semmoista niin kuin kolmivaiheista polkua, jossa ensimmäinen vaihe on se, että opin pysähtyyn ja huomaamaan, mitä tapahtuu nyt. Ja sitten opetellaan nimeämään se, mitä huomaan. Ei pakosti, että tässä on lasi, juomalasi, vaan että tässä on väsymys, tässä on nyt ajatus, että en selviä, tässä on nyt huoliajatuksia. Eli ruvetaan nimeämään niitä omia sisäisiä kokemuksia, jolloin me otetaan jo pieni välimatka, niin se nimen antaminen pelolle, mille tahansa tunteelle, tuo pienen välimatkan siihen. Ja sitten se seuraava ja se kaikista vaativin osio tässä on se, että ja onko mä halukas olemaan tämänkin tunteen kanssa, voiko olla ok, että mulla on tämä ajatus tai tämä tunne juuri nyt. No kun se joka tapauksessa on siinä nyt, niin voinko mä todeta sille, että no saat olla siinä. Eli tämä hyväksyvä puoli tulee tässä, että mä ryhdyn välttelemään, kontrolloimaan, pakenemaan sitä, mitä koen juuri nyt. Ja tämä laite, tämän niin kuin harjoittamisen ydin on myöskin sitten kyky nähdä erillisyys itseni ja ajatusteni, tunteitteni välillä, jolloin vertaus on vaikka sininen taivas pysyy samana, mutta säätilat vaihtuu päivittäin, niin kuin tämä munkin kotimaisemassa väskön sato nyt on kirkkaampaa. Että erillisyys, että on vaihtelevat kokemukset, jotka tulee ja menee, kuten ajatukset, tunteet. Ja sitten on tämä pysyvä osa, niin kuin tuo sininen taivas, joka pysyy samana eikä vahingoitu, vaikka millaisia myrskyjä siinä kävisi siinä taivaan edessä. Niin, koska monestihan meillä on sitten se, että tässä on aika paljon kyse identiteetistä sitten myöskin, että vähän niin kuin, että kuka minä olen, koska siinä niin kuin harjoittamattomassa mielessä ehkä ne pilvet on niitä, että mistä se minuus löytyy, ja sitten voidaan sanoa vaikka, että minä olen vihainen,
jolloin se piha on niin kuin koko minuus sillä hetkellä, mikä tietyllä tavalla aika todennäköisesti silloin nimenomaan se vihaisuus tai suruisuus, niin se on se kokonaisuus, joka ohjaa sitten kaikkea sitä meidän käyttäytymistä. Kyllä, juuri näin. Tuo oli ihan hyvin hyvä esimerkki tuo, minkä kerroit, eli tämä sulautuminen yhteen sen oman vaihtelevan kokemuksen tunteen kanssa esimerkiksi, niin tekee siitä jotenkin, että se on niin kuin minä. Se on, kun ajatellaan, että minä olen vihainen, niin sen niin kuin, jos me oltaisiin niin kuin sen niin kuin äärellä tässä työskentelyssä, mitä joustavuustyöskentely, silloin voitaisiin sanoa, että minä käyttäydyin vihaisesti silloin kello 17, kun ärtyin puolisolleni. Niin opetellaan erottamaan tämä minä ja käyttäytymisen, ja käyttäytymiseni on ongelmallista tietyssä tilanteessa voi olla, mutta minä en ole se, joka on viallinen tai vihainen, vaan se on se käyttäytyminen, jota pitää ja voi muuttaa. Mm. Ja se, mikä tuosta nousee kanssa, on ehkä se semmoinen, just ehkä se niin kuin kartan kirkastuminen siitä, että no ja myös maaston näkeminen tietyllä tavalla se, että jos ei hyväksy, niin sitten sä tietyllä tavalla elät todellisuudessa, mikä on sinänsä niin kuin, siinä on se oma jonkinnäköinen surkuhupaisuuden, että kun se todellisuushan on, mitä se on. Ja niin kauan kuin sitä ei hyväksy, niin sitä joutuu, niin kuin, joutuu tekemään aika paljon töitä sen eteen. Kyllä, että se hyväksymisen, niin kuin, että mikä on juuri nyt läsnä, se todellisuus, joko sisäinen, no lähinnä nyt puhutaan ensin sisäisestä todellisuudesta, niin se on joka tapauksessa. Että ainoa, mihin mä voin juuri nyt vaikuttaa, että mikä on mun suhteeni siihen sisäiseen todellisuuteen ja niihin ajatuksiin, tunteisiin, joita mä kohtaan. Voinko mä kohdata ne hyväksyvästi, myötätuntoisesti, uteliaasti vai ryhdynkö mä töihin päästäkseni niistä eroon? Siis taistelemaan ja kamppailemaan niiden kanssa. Niin ja se on ehkä semmoinen, että kun jollekin voisi tulla sille, että miksi mä hyväksyisin tänne, että tämähän on tämähän on vaan kaiken puolin niin kuin karmea ja ikävää, mutta sitten siitä se kummallinen ilmiö, mikä tapahtuu nimenomaan niin kuin kaikille sääilmiöille, että ne tulee, pysyy ja menee, mutta sitten kun on vaikka vihassa tai surussa, niin ne tuntuu hetkellisesti ikuisilta ja silleen, että tämä kipu tuntuu ikuisesti tai sydän murtuu, mä en voi enää ikinä olla onnellinen, koska se täyttää se tunne kai koko sun tietoisuuden. Joo, kyllä. Että se niin kuin tämmöinen, meiltä puuttuu siinä se kyky katsoa niin kuin korkeammalta etäänpäin sitä kokonaisuutta, jolloin niin kuin helposti se valtaa koko näyttämö. Vähän niin kuin sadesäällä niin tuntuu, että on vaan nuo harmaat pilvet tuossa eikä mitään muuta, mutta jos me mentäisiin helikopterilla tai koneella ylemmäs, me nähtäisiin, että siellä on se sininen taivas edelleen pysynyt samana, mutta sitä on vaikeampi nähdä ja sitten tämäkin säätila muuttuu. Mutta tässä on tämä tietoisuustaiteen osuus on siis tosi merkittävä tässä psykologisessa joustavuudessa monellakin tavalla, ihan keskittyminen tähän hetkeen. Esimerkiksi jos me nyt oltaisiin tässä niin kuin demoittaa sitä, että kun keskittyy tähän keskusteluun, se on niin kuin nyt parasta ja tärkeintä, mihin haluan fokusoida. Mutta jos mä samaan aikaan lähtisin miettimään, että mitenköhän toi kello 13 asiakkaani kanssa, mitäs mun pitääkään miettiä valmiiksi ja mieli alkaa suunnittelemaan sitä, niin mä menetän palkitsevuuden tästä hetkestä, joka nyt antaa mulle sen kokemuksen tässä, että on arvojen mukaista tosi kiinnostavaa ja virikkeistä keskustelua, mutta jos mun mieli ei olekaan tässä mukana, mä miettii jo kello 13 palaveria, niin mä en saa sitä palkitsevuutta, enkä mä edes ole kovin keskittynyt ja läsnä olevat, te huomaisitte ehkä senkin. Et siinä on monta puolta siinä tietoisessa hyväksyvässä havainnoinnissa, joka on yksi niistä on tämä keskittymisen kyky ja läsnäolon kyky. Ei sitä pidä väheksyä, sekin on tärkeä. No mites tässä kontekstissa varmaan hyvä myös tarkentaa, mitä hyväksyminen tässä yhteydessä ei tarkoita, koska voisi olla vaikka sillä, että jos joku sanotaan näin, että lukee uutisia, niin mä en voi hyväksyä tuota tapahtumaa. Joo, Joo. Tuossa hyväksyminen esimerkiksi niin ei tarkoita sitä, että mun pitäisi alistua johonkin kohteluun tai johonkin semmoiseen, mitä mä periaatteessa pystyn muuttamaan. Eli se ei tarkoita alistumista. Hyväksyminen ei myöskään tarkoita sitä, että tarvitsisi pitää jostakin, että mun pitäisi niinku hyväksyä niin, että jees, toi on ihan jees, että täällä maailmassa tapahtuu tommosta ja tommosta tai mun sisäisessä maailmassa tapahtuu, mun ei tarvitse pitää siitä, mutta mä voin todeta, että just nyt on näin vaikka sisäisessä maailmassa, mutta
tämä sekoitetaan myös helposti siihen niin kuin ulkomaailman hyväksyntään, että mitä ulkomaailmassa pitäisi kyetä hyväksymään, niin meillä on mottona tämä, se on tämmöinen tyyneysrukous, joka on, että anna minulle tyyneyttä hyväksyä asioita, joita en voi muuttaa, ja rohkeutta muuttaa niitä, joita voin, ja sitten viisautta erottaa nämä kaksi toisistaan. Mä tykkään tästä motosta aika paljon. Voitko tuossa ajatella silleen, että se niin kuin hyväksyvyys tapahtuu tietyllä tavalla ennen kaikkea niin kuin jonkinnäköisellä havainnollisella tasolla, ja sitten toiminnallinen taso on taso erikseen, jolloin just, että se niin kuin havainnollisella tasolla, että se ikään kuin hyväksyt havainnoida kaiken, mitä tässä näkyy, mutta toiminnallisella tasolla se ei tarkoita sitä, että jos joku vaikka kohtelee sua huonosti tai sä näet toista kohdaltava huonosti, niin sitten on vaan se, että mä hyväksyn tämän kaiken. Joo, joo. Ei, toiminnallisella tasolla meillä on niin kuin erittäin tärkeä niin kuin toimia vääryyttä ja vastaan ja puolustaa heikompia, toimii niin kuin maailmassa, mihin me voidaan pyrkiä vaikuttamaan, tehdä hyviä asioita. Se on jopa oma, jotkut tekee sitä jopa oman henkensä uhalla, niin kuin tiedämme jossakin maissa, jossa on diktatuureja ynnä muita, että tekee tosi isoja uhrauksia muuttaakseen jotakin, että me tarvitaan muutosta ja hyväksyntää molempia, että sen erottaminen, että mihin voin vaikuttaa ja mitä voin muuttaa, kuitenkin on aika tärkeää, koska me yritetään muuttaa joskus asioita, mihin me ei voida vaikuttaa. Kumppanit yrittää muuttaa puolisoitaan 20 vuotta toisenlaiseksi onnistamatta siinä lopulta lainkaan tai vähän niin kuin säätilaa, että mä rupesin kipuilemaan, että nyt se ei sataa. Piru, miksi siellä sataa, kun mun piti lähteä retkelle? Niin jos mä alan siinä niin kuin hammasta puremaan ja kipuilemaan, niin voisin sen sijaan kysyä, että voisinko mä laittaa sadevarusteet ja lähteä ulos, koska mä en voi valita säätilaa. Ja kyllä semmoisessa maailman tuskassa on myös helppo ahdistua siitä, että kun, etenkin kun saadaan täysin meidän normaali kapasiteetti ylittävä määrä informaatiota siitä, mikä kaikki maailmassa on pielessä, ja olisi halu muuttaa se. Musta olisi aivan loistavaa, että sodat loppuisi näin, mutta sitten niin kun oma vaikutusmahdollisuus on hyvin rajallinen, mutta siihen voi jäädä tietyllä tavalla lukkoon ja niin kuin vaan niin kuin musertua sen niin kuin vaikuttamattomuuden alle. Kyllä, semmoinen lamaantuminen, jota mä niin kuin ymmärtäisin näin, että vaikka ilmastoahdistuksen edessä tai koronasysteemi, joka on vienyt monelta ne palkitsevat asiat elämästä, on niin kuin todella, todella surullista monen kohdalla, nuorten kohdalla, opiskelijoiden kohdalla, jotka ei ole päässyt siihen yhteyseen ja niin poispäin, niin siinä on niin kuin tämä psykologinen joustavuuskin taas tulee niin kuin mukaan kuvaan, eli jos niin kuin ne tunteet, joita se herättää, jotka on täysin inhimillisiä ja ymmärrettäviä, se lamaantuminen ja epätoivo, eikö tämä koskaan lopu, vielä jaksa vielä 2 kuukautta, niin sitten niin se on nuorelle pitkä aika, niin silloin niin kuin yritetään niin kuin tarkastella myös sitä, että vaikka tämä on ymmärrettävästi kipua ja tuskaa tuottavaa eristäytymistä tai tuskaa niin muusta asiasta, niin millä pienellä teoilla mä voisin liikkua kohti omia arvojani tai tätä tärkeää ihmistä, jota mä en voi nähdä liveenä, niin miten muutoin sen tapa. Että tavallaan niin kuin lamaantuminen on ymmärrettävää, mutta pyritään sitä joustavuusteeman näkökulmasta, mikä olisi pieni teko, jonka mä näillä voimilla niin voisin tehdä, joka on mulle tärkeä. Sitä ei voi niin kuin ohittaa, että mitään mielialaa ei kohenneta ajatuksen voimalla, vaan teoilla, jolla mä liikun kohti itselleni tärkeää. Niin monesti kyllä niin kuin jonkinlainen viisas toiminta on paras lääke ahdistukseen, että tietyllä tavalla se, silloin se huomio katoo tuolta niin kuin korvien välistä tähän hetkeen ja mitä tässä voisi oikeasti tehdä. Kyllä, että se niin kuin viihtyminen siellä korvien välissä niin kuin tyyliin vaikka päivämurehtien maailmaa ja sen tuskaa tai mitä tahansa, niin voi verrata, että millainen mun olotila oli aamulla ja illalla versus, että mä lähtisin edes sitä yhtä ihmistä kohti, joka on mulle tärkeä. Ja vaikka on korona, niin halaisin sitä, kun sen tiedän, että se on mun lähipiirin ihminen ja turvallisesti voi se tehdä. Niin mikä ero on näillä kahdella, kun illalla miettii fiilistään. No sitten tuossa niin kun ollaan käsitelty justiin hyväksyvyyttä, niin toi mitäs tämä niin kuin tietoinen, tästä on niin kuin paljon ajatuksia, mutta haluan kuulla ensin sulta, että mikä se niin kuin tietoisuuden merkitys sitten siinä on, että tiedostetaan. Joo,
Tässä joustavuusmallissa sen nähdään niin, että niin kuin, kuka on se, joka huomaa tämän tunteen? No se on minä. Kuka on se, joka huomaa nyt, kun katson ikkunasta, niin se sataa. Minä huomaan. Niin me halutaan vahvistaa tätä tiedostavaa, kokevaa minää, joka niin kuin huomaa kaikki omat kokemukset, todistaa niitä. Kuka on se, joka aamulla huomasi syövänsä puuroa ja miltä se maistui. Minä huomasin. Eli tämä tiedostava minä, tämä kokeva minä on itse asiassa siinä niin kuin joustavuustaidossa se, mistä jo vähän puhuinkin, että erillisyys, että minä, joka huomaan, ja sitten on vaikka tämä ajatteleva mieli, joka tuottaa ajatuksia, niin tämä erillisyys on ytimessä. Minä ja mieleni, se on joustavuuden tuttu sanonta, ja tämä kokeva, tiedostava minä on siis se, mitä tässä tarkoitetaan. Ja niin kuin se, että miten se niin kuin ainakin omalla kohdalla näkynyt, niin kuin se tiedostavuuden merkitys tuo myös tietyllä tavalla vähän niin kuin se omalla tavallaan, en tiedä onko oikein sanoa, että niin pilkkoo osin kokemusta tai niin kuin jäsentää kokemusta sillä tavalla, että voi esimerkiksi huomata, erotella sen, että tämä on tunne ja tämä on tulkinta. Sen sijaan, että ne on semmoinen epämääräinen toisiaan ruokkiva möykky, että mulla on tunne, mä tulkitsen tämän, tämä on paha ja mikä herättää lisää ikävää tuntemusta. Niin se, että kun voi huomata sen, että okei, kehollisella tasolla tapahtuu tätä, ja ajatuksella, käsitteellisellä tasolla tapahtuu tätä näin, ja ne ei välttämättä täysin mätsää. Just. Eli tämä oli erittäin hyvä esimerkki. Eli tämä tietoisuustaito tai tämä tietoisuus on justiinkin sitä taitoa, jossa opetellaan niin kuin erottelemaan, pilkkomaan kokemusta, niin kuin isoa möykkyä tämmöisiin, niin kuin mitä tunnen kehossani, mitä mieli sanoo, mitä mä teen, huomaamaan myös se oma käyttäytymisreaktio, onko tämä toimivaa käyttäytymistä, viekö tämä mua eteenpäin vai onko tämä lapiointi ja kuopas, jolloin kuoppas nyvenä. Eli tämä tietoisuustaito tarkoittaa myös kykyä huomata, miten mun omasta käyttäytymistä seuraa. Ja se on taito, jota me kaikki tarvitaan, että kun mä teen tuota, niin mitä siitä seurasi? Plussaa, miinusta vai molempia? Onko tämä toimivaa tämä käyttäytyminen? Lopulta käyttäytyminen muuttaa meidän elämäämme, ei ajatukset tai mikään uskomusjärjestelmät, vaan teot. Kyllä. Sitten se ehkä siitä niin kuin läsnäolo on vielä siitä, että niin kuin tosiaan, että se on hyvä, että me pystytään hyväksymään ja niin kuin tiedostamaan. Mulle toi läsnäolo niin kuin rinnastuu nimenomaan ehkä siihen, mitä vähän mainittiin, keskittymiskykyyn. Minkä on ainakin havainnut, että on sen tietoinen vahvistaminen tai intentionaalinen vahvistaminen tuo aika paljon toimijuutta siinä mielessä, että kun keskittymiskyky ei ole kauhean hyvä, niin silloin puuttuu vähän se käytännön työkalu, millä sä pystyt ohjaamaan sitä huomiota siihen olennaiseen, vaan se, että justiin heikommalla keskittymiskyvällä kaikki ne lukemattomat ärsykkeet, impulssit, niin kuin ajatukset, tunteet, niin ne pystyy ryöskaappaamaan sen huomattavasti helpommin. Joo, kyllä. Eli se keskittymiskyky on niin kuin monessakin suhteessa tosi hyödyllinen joustavuuden osataito. Ja se niin kuin tukee tietysti meitä ihan missä tahansa. Ja niin kuin aikaisemmin sanoin, niin se tuo myös palkitsevuutta siihen nykyhetkeen, kun mä oon siihen keskittynyt, enkä vaikka johonkin tulevaan ja menneeseen. Ja sitten se taito, mitä tietään, että kun tämä harhaileva mieli, että huomio lähtee nyt tonne ja sitten tonne, niin jos sitä oppii sitä taitoa, tai kun oppii sitä taitoa, niin kykenee palauttaa se huomio taas fokuksen siihen, mihin haluaa sen niin kuin asettua sen huomioon. Ja se on tässä hektisessä maailmassa, missä meillä on virikkeitä, niin kuin tämä älypuhelimen riplaaminenkin, joka on niin kuin käden ulottuvi kaiken aikaa, kuinka automaattista autopilottia meidän toiminta päivässäkin, kuinka paljon on sitä. Niin tämä keskittymistaito tuo mahdollisuuden valita, että avaanko mä nyt tätä somea ja lähden sinne, eikä se tapahdu automaattisesti. Mutta se on silloin tietenkin kyse, että haluanko mä niin kuin oppia tämmöistä valitsemista tai keskittymistä. Ja monet kyllä haluaa, mitä mun asiakkaita tiedän. Jostakin syystä, itseni mukaan lukien. Siihen voi myös, tulee mieleen, että siihen voi joskus myös liittyä semmoista tietyn asteista kitkaa. Tarkennan vähän, niin vaikka keväällä, kun sparraili yhden henkilön kanssa aika paljon reflektointia ja tietoisuustaitojen harjoittamista, ja sitten kun tavallaan
tiedostavuusasioista nousee ja mitä enemmän reflektoi, niin kyllähän sieltä aika paljon myös nousee ikäviä asioita, niin sinne saattaa olla pientä kipuilua ja kitkaa, mutta se kyllä kannattaa tehdä pitkäaikaisen kärsimyksen poistamiseksi. Joo. Ja kun sieltä vaikea pakittaa, kun sä tiedostat jotakin, niin sä et tavallaan voi pyyhkiä sitä. Joo, kyllä. Eli se niin kuin, kun tästä on taas yksi mun suosikki aiheeni tästä tietoisuustaidosta, että se helposti yhdistetään meillä semmoiseen rentoutumiseen, hyvään oloon ja mukavaan niin kuin rauhoittumiseen. Ja sitähän se monesti tuottaakin, mutta itse asiassa tässä niin kuin joustavuuskehyksessä niin se ikään kuin antaa oven aukaisulle kaikelle sille avata ovi, mitä minussa juuri nyt tapahtuu, demoneilleni myöskin. Ja se on pelottavaa joskus, jos ihminen on paennut ja vältellyt niitä. Eli tässä astuu nyt kuvaan sellainen niin kuin esimerkiksi, jos aloitan harjoittelemaan jonkun asiakkaani kanssa, niin se voi olla silmät auki, minuutti, äänien kuuntelua tai katselua, että se tavallaan se ei me nyt viedä sinne avaamaan niitä ovia niin kuin ihan ammattitaidottomasti nyt vaan kaikki näkyväksi, mitä voi olla traumahistoria mukaan lukien, vaan silloin täytyy olla ammattimaisuutta siinä, että harjoitellaan sitä tietoisuustaitoa turvallisesti. Eli tämä voi monella mun asiakkaalla, niin voi olla, että se on ahdistavaa pysähtyä, koska ei ole pysähtynyt, ei ole antanut tilaa niille, mitä sisäisessä maailmassa on, eikä ne tarvitse edes demoneita kuin ihan omia ajatuksia, tunteita, niin se voi ollakin hyvin epämukavaa. Mutta se, mitä sanoit, oli tärkeää, että kuntosalilla, kun aloitetaan jonkun laitteen kanssa, niin lihakset ensin kipeytyy. Tämä on inhottava, lihakset on kipeät seuraavana päivänäkin vielä, mutta teet sitä 8 viikkoa, huomaat, että on tapahtunut jotain positiivista muutosta niihin lihaksiin. Eli tämä on myös nykymaailmassa tämä hankaluus, että me halutaan heti nopeasti jotain muutosta. Mutta jos sanotaan, että treenaa 8 viikkoa kuntosalilla, niin sitten alat näkemään muutosta. Okei, okei, antaa olla. Eli voisi puhua semmoisesta lihasvertauksella niin mentaalisesta superkompensaatiosta, että suorituskyky notkahtaa hetkellisesti, mutta paranee pitkällä tähtäimellä. Joo, kyllä. Lyhyen aikavälin seuraus miinus ja vasta pitemmän ajan kuluessa huomaa ne hyödyt. Mutta toi on tosi tärkeä toi, niin kuin, että millä tavalla vaikka tietoisuustaitoharjoittelukin kehystetään, mikä on semmoinen, tämä on teema, mikä on kyllä hyvin lähellä sydäntä. Että jos se niin kuin nähdään hyvinvointityökaluna ja nimenomaan jos se hyvinvointi on freimattu, niin kuin, että on kivaa, niin sit se on, silloinhan susta tuntuu, että no niin, nyt mä istun tässä näin, mä oon nähnyt niitä videoita, että tässä suitsuke palaa ja sitten mä sanon nyt ei itse asiassa tunnukaan hyvältä, että eikö tämän pitänyt kasvattaa mun hyvää oloa, vaikka niin kuin, sit kun sieltä alkaa nousta sitä niin kuin ikävää tavaraa, niin ei hitto, että mä varmaan teen tätä väärin, tai sitten tämä ei ole mua varten. Joo. Eli tämä hieno upea työkalu, kun siitä tulee kontrollin väline, että pyrin muuttamaan olotilani tästä tähän, vaikka kireydestä rennoksi, niin jos mä pyrin, niin kuin, että se on se tavoite, muutos, niin silloin se on taas yksi työkalu, josta tulee pettymys. Koska se, niin kuin mä oon sanonut, että isolla poldattuna se hyväksyvä, nyt mieli on levoton, nyt mä huomaan, että mieli käy kierroksilla, okei, nyt se käy kierroksilla. Ja jos mä en tätä kykene niin kuin hyväksymään, että juuri nyt on näin, niin taika poistuu. Siinä on ehkä just se, että niin kun se vaatii jonkinnäköisen taustatietämyksen siitä, että asiat muuttuu ja justiin, että se että asiat ei kestä ikuisesti ja monesti se justiin se hyvinvointi ja rauha, se on sivutuote, jota ei niin kuin voi lähteä suoraan, vähän niin kuin hedelmää ei voi kastella suoraan siihen hedelmään, vaan että se vaatii sen sinne niin kuin juuren, mikä sitten synnyttää sen kyllä niin kuin hyvin varmasti sitten sen hedelmän, mutta sitten se täytyy tietää, että mihin sen niin kuin huomionsa suuntaan. Joo, kyllä. Eli siinä niin kuin tavallaan paradoksi on se, että vain hyväksynnän kautta voi tulla muutos. Että ensin hyväksyn sen, missä olen. Ja silloin myöskin poistuu tämä suorituspaine, että mun pitää suorittaa tämä tietoisuustaito jotenkin, että siitä pitää päästä A-tilasta C-tilaan. Ja kun siinä on se odotus rakennettu sisään, niin siitä tulee suorite. Mutta jos mä oon A-ssa ja mä nyt pysähdyn tähän hetkeen, niin jos mä en niin kuin hae sitä, että mun pitää päästä tästä nyt tuohon C-hen, eli toisenlaiseen olotilaan, niin silloin mä oon niin kuin sen oppinut, että tämä
on juuri nyt näin hyvä. Ja silloin se muutos tulee, mutta se tulee niin kuin just pitemmällä aikavälillä ja malttaako sitä odottaa, koska vain hyväksymällä sen, mitä on nyt, voi päästä siihen muutokseen. Se on hyvin vieras tapa olla ja havainnoida semmoisen tietyllä tavalla niin kuin ainakin tämmöiseen länsimaiseen mieleen, mikä on orientoitunut ongelmanratkaisuun ja justiin niin kuin hallintaan, niin se, että sä voisit vaan olla niin kuin oikeasti täysin pyrkimättä mihinkään, niin se on hyvin vieressä, niin kuin vaikka niin kuin on pyrkinyt itteeni marinoimaan niin kuin siinä olemisessa, niin siltikin se niin kuin huomaa, että kyllä se vaan niin kuin halu mennä jonnekin, muuttaa se oma kokemusmaailma nimenomaan mahdollisimman nopeasti johonkin toiseen, niin siinä on kuitenkin, se ei ole missään nimessä helppoa. Ei. Mä muistan nuoruudessa, lapsuudessa luin semmoista Asterix-sarjakuvaa, se oli Obelix, joka oli pudonnut johonkin pataan, josta tuli sitten sen voimat, niin me ollaan kaikki pudottu lapsuudessa semmoiseen kielellisyyden pataan, jolloin tämä ongelmanratkoja mieli on niin kuin tavallaan meihin ikään kuin imeytynyt niin sitkeästi, että se sekaantuu ihan tähänkin tietoisuustaitoihin. Ja se, niin kuin tämä ongelmanratkoja mieli niin kuin se on erittäin hyvä, mutta niin kuin tässäkin se niin kuin haluaa ratkaisuja tai muutosta. Ja me ollaan aika tavoitekeskeisiä. Tämä pataan putoaminen olisi tarkoittanut, että me on opittu tämmöinen kielellisyys ja ympäristö on vahvistanut, että sitten kun mä oon tuolla, on kaikki hyvin. Sitten kun mä oon tuolla, kaikki on hyvin. Mä sanon asiakkaille, jos tehdään tämä lyhyt harjoitus vaikka tapaamisen alussa, että kun kysyy mitä huomasit, jos hän sanoo, että hän rauhoittui, niin mä ajattelin, okei, se on bonusta. Mitäs muuta huomasit? Miten mieli, miten keho tuossa oli? Että se on todellakin näin, että meidän tavoitekeskeisyys vähän sotkeutuu joka paikkaan ja ongelmanratkoja mieli. Niin, joku pelkästään se niin kuin tavoitteen asettaminen jollain tapaa niin kuin tapahtuu käsitteellisellä tasolla. Ja niin, kuin, niin kauan kuin siellä toimitaan, niin ei, niin kuin, ei pystytä ehkä, tai siis se on kuitenkin karttaa, se on sitä karttaa piirtämistä, okei, mä oon tässä, mä haluan tonne, ja mikä on myös sitten taas flown kannalta, että niin kauan kuin ollaan siinä kartassa, niin sä et näe maastoa. Niin. Joo, kyllä, ja tuosta kielellisyydestä vähän hyppään taas sinne, tulee mieleen tämmöinen pesäpallon vertaus sitä lapsena harrastaneena, että kun pesäpallo syöttää pallon ilmaa ja sä alat kohta lyömään siihen, niin miettikää, minkä verran tämä ongelmanratkaja mielestä on meille hyötyä siinä tilanteessa, että se alkaisi, nyt panet kädet tuohon asentoon, nyt vedät kädet taaksepäin, nyt annat niille voimaa. Me ei tarvita sitä. Se ongelmanratkaja meille ei ole mitään käyttöä siinä tilassa, missä me on opittu joku pesäpallon lyönti, flow-tila, jossa nämä ajatukset vaan saattaa niin kuin pilata sen suorituksen, teenkö mä tätä nyt oikein, mitä jos mä nyt lyönkin ohi ja tulee tuota palo. Eli meidän mieli on niin kuin monessa sotkeutuu soppaan, mutta se on erittäin hyödytön monessa flow-tila-jutussa, urheilusuorittamisessa, mutta monessa muussakin luovuudessa ja niin poispäin. No, tästä hyvä, tämä on noinen tuore esimerkki olympialaisessa Simon Biles, mikä on tämä käytännössä maailman paras naisvoimistelija, että sitten maailman niin kuin historian taitavin voimistelija käytännössä on niin kuin suoriutumiskyvytön, koska mieli ottaa ylivallan, koska tulee niin kuin twisties on se termi, mä en tiedä, sille ei kai suomennosta, että niin kuin pelkää kierreliikkeitä, ja sä et voi tavallaan noita volttikierteitä, niitä ei voi käsitteellistää. Sä et voi käsittää, niin kuin, tai voit, mutta se ei auta. Joo, niin sitten siinä tulee se, että se on pelkästään niin kuin kehollisella, kokemuksellisella tasolla tapahtuva suoritus, jota ei voi silleen pyöritellä. Juuri näin. Tässä niin kuin voidaan rinnastaa just siihen, että jos me mietitään, niin kuin, että kun on aikaisemmin puhuttu systeemi ykkösestä ja systeemi kakkosesta niin kuin erilaisina prosessoinnin tapana, mitä mä luin Kaiso Talalta hyvän artikkelin siitä, että niitä parempi puhua tyypin 1 ja tyypin 2 prosessoinnin, ne ei ole kaksi erillistä systeemiä, mutta meillä on tämä tyyppi 1, tämä intuitiivinen, hyvin niin kuin kehollinen, jollain tapaa tiedostamaton prosessoinnin tapa, ja tämä tyyppi 2, joka on sitten tämä analyyttinen, hyvin kapeenkaista, mutta niin kuin silleen tarkka ja täsmällinen käsitteellinen, niin sitten se, että jotta me voi, silloin kun on niin valtavasti informaatiota, vaikka siinä kun sä pyörit kolmatta kierrosta niin kuin siellä ilmassa, niin sulla ei vaan yksinkertaisesti kaista, ei riitä siihen niin kuin prosessointiin, mitä se paljonko sitä informaatiota tulee, jolloin se, että jos sä toimit sillä niin kuin
tyypin 2 prosessoinnilla ja yrität käsitteellistä sitä, niin sä vaan niin se menee tukkoon ja sitten todennäköisesti oot jollain tavalla naamalla siellä. Joo, kyllä. Ja sitten kun ajattelee tätä kielellisyyttä vielä ja mielen ylivaltaa, niin ajatellaan huippujääkiekkoilija, jolla on niin kuin valtavat odotukset ja itsellekin asettamat odotukset, että pitäisi painetta saada maaleja aikaa ja niitä ei ole tullut pitkään aikaan, kun puristaa lapaa se vertauskuva, niin kuinka se mieli niin kuin ottaa siinä sen roolin ja tuoden paineen siihen, jolloin se käy entistä vaikeammaksi se flown saavuttaminen. Eli tästä niin kuin voitaisiin puhua pitempäänkin, päädytään taas siihen mielen ylivallan vähentämiseen, mutta hei, mulla olisi vielä yksi laite siihen kuntosalille, jota mä haluaisin vähän kertoa. Joo, ihmeessä me jatketaan kuntosalikierrosta, mennään vaan sinne seuraavalle laitteelle. Joo, se seuraava laite on vähän jo siihen viitattukin, mutta niin toi, meillä on niinku semmoinen psykologisen joustavuuden osa-alue, joka on niinku itse asiassa myöskin niinku empatiakyvyn perusta. Et nyt me tiedetään tutkimuspohjalta tästä joustavuusmallista, että miten empatia kehittyy ja miten sitä voidaan treenata myös itse kukin meistä. Ja otan esimerkki. Eli meidän niin kuin lähtöruutu kokemusmaailman havainnoimissa on minä tässä nyt huomaan jotakin, sen minun oma näkökulmani. Mutta me voidaan myös oppia tarkastelemaan todellisuutta ikään kuin toisen silmin. Että miltä tämä näyttää sinun silmin, eli jos minä olisin sinä, niin mitähän minä näkisin. Me harjoitellaan sellaista näkökulman vaihton taitoa, ja se on niin kuin joustavuudessa, mitä viime aikoina aika paljon tutkittu. Mä otan pari esimerkkiä. Jos tätä samaa riitatilannetta katsoisitkin puolisosi silmin, niin miltähän se näyttäisi. Tai 4-vuotiaalle. Otit juuri äsken lelun väkisin siskoltasi ja löit sitä. Jos sisko tekisi sinulle noin, niin miltä hän sinusta tuntuisi? Että tämmöinen empatiakyky pohjautuu tähän joustavuuteen, kykyyn katsoa toisen silmin samaa asiaa. Ja me sovelletaan tätä sitten niin kuin hyvin monella tavalla, eli vaikkapa esimerkkinä, niin jos katselisit tätä samaa tilannetta parhaan ystäväsi silmin, niin mitä hän näkisi? Eli me otetaan myötätuntoisen näkökulmaa siihen. Tai jos ystäväsi kertoisi tuon, mitä sinulle on tapahtunut, niin miten reagoisit silloin siihen? Me vaihdetaan tämmöistä perspektiiviä, mistä katsotaan sitä omaa kokemusta. Ja tämä on se joustavuuden taito, joka sitten auttaa sitä myöskin pyrkimystä ymmärtää toisen ihmisen näkökulmaa vaikka tähän ilmiön ja asiaan, että se ei olekaan se minä tässä nyt, miten minä sen näin, niin on se ainoa oikea. Sieltä tulee tämä kyky niin kuin stereotypioistakin vähän vapautua ja nähdä, että tämän voi ajatella myös näin. Mutta yhtä lailla siinä näkökulmanvaihtolaitteella myös harjoitellaan sitä, että miltähän, jos voisin mennä 5 vuoden päähän tulevaisuuteen, niin mitä toivoisin näkeväni, missä olen elämässäni sillä hetkellä. Ja sitten se suosittu, mitä on viime aikana nähnyt lehdissäkin, että jos voisin mennä tapaamaan 18-vuotiaasta Artoa, joka kipuili jännittämiseen ja vähän päihteen ja nuorisotyyppinä silloin, mitä mä menisin sanomaan sille nuoremmalle minälle, niin juuri nyt, mitä hän tarvitsisi minulta. Nämä on täällä joustavuusmallissa niitä uusia laitteita, tai ei nyt uusia, mutta josta itsekin on kovin innostunut, koska se näkökulman vaihto antaa moneen asiaan perspektiiviä. Joo, ja toihan on niin kuin, koska kai, se on, kun joku kaveri tulee tuomaan sulle ongelmia, niin hän on superhelppo ratkaista, koska sä et ole itse kietoutunut siihen subjektiiviseen kokemukseen. Niin se on siistiä, että, niin kuin, että sä voit tehdä harjoitteena sen, että suhtautua vaikka niin kuin itseen niin kuin ulkopuolisin silmin. Että no, millä tavalla, mä oon joskus tota vähän kokeillutkin silleen, että no, nyt mulla on ongelma, niin jos mä sanoisin näin esimerkiksi Jussille, mitähän Jussi sanoisi tähän näin tai näin. Ja, mutta siinä on se haaste, että monesti ne ongelmat ei enää olekaan niin kauhean, niin kuin, ne ei ole niin jämäköitä tai ne on niin kuin dramaattisia. Sitten kun ne vaan vähän niin kuin sanoo ulos tai edes tarkastelee niin kuin vähän toisesta näkökulmasta. Joo, kyllä. Niitä just tätä joustavuuttahan se tukee ja silloin kun kyllä katsoo eri näkökulmista samaa asiaa, niin se näkyy erilaiselta ja se yksi on se helikopteriperspektiivi tai niin kuin etäänpää katsominen tai niin kuin tosiaan toisen silmin, mutta siinä laitteella on silloin niin kuin, me voidaan jopa tehdä siinä laitteella semmoinen muunnelma, että katselet, että ikään kuin jos sinä olisit tämä oma ahdistuksesi,
niin mitähän se haluaisi kertoa sinulle. Mm. Me voidaan niin kuin mennä ihan niin kuin katsoa vaikka niin kuin perspektiivistä, että koska meillä on tämä on nyt sitten taas sitä kielellisyyden parasta antia. Me voidaan niin kuin kielellisesti tehdä tämmöinen silmänkääntötemppu, että me vaihdetaan näkökulmaa. Ja se antaa mahdollisuuden uusiin kokemuksiin. Ja just, että tossahan sitten, että jos me niin kun suhtaudutaan siihen ahdistukseen vähän, kun, että sillä on joku informaatioarvo, tai sillä on joku tarve mahdollisesti, että mihin se pyrkii sen sijaan, että se on vaan poistettavaa kohinaa, niin silloinhan se on myös huomattavasti hyväksyvämpi lähestymistapa. Joo, kyllä. Ja tässä niin kuin näiden laitteiden niin kuin välimaastossa on juurikin tämä tunteiden määrittely, josta niin kuin johon säkin viittasit tuossa, että tunteet viestintuina tarpeista, motiiveista, tunteet viestintuina arvoista. Eli tämä on niin kuin se, mitä niin kuin mallitetaan kyllä vahvasti täällä joustavuusklinikalla ja kuntosalilla, että jos tuo tunne voisi kertoa jotain siitä, mistä välität, niin mitähän se kertoisi. Koska ei vähäpätöiset asiat meissä herätä tunteita. Ei meillä vähäpätöiset asiat herätä voimakkaita tunteita. Kyllä ne on merkityksellisiä asioita, mitkä herättää. Voisiko ajatella vielä, että se niin kuin tietoisen hyväksyvän läsnäolo on niin kuin laitettua hyvää pohjatreeniä tällä laitteella siinä mielessä, että sehän antaa sitä käytännön kykyä, jotta sä voit ottaa muita perspektiivejä, niin lähtökohtaisesti sun täytyy ensin päästä irti siitä, niin kuin omasta, niin kuin siitä vakiintuneesta perspektiivistä. Kyllä, joo, kyllä. Se niin kuin on niin kuin tavallaan aika luovakin prosessi, että just tämä näkökulman vaihto ja tarkastelu, niin kuin tunteen silmin katsot elämääsi. Ja semmoinen harjoituskin on aika tyypillinen tässä tunnelaitteella, että siirretään se tunne mielikuvassa itsen ulkopuolelle, se saa hahmon muodon ja katsellaan sitä siinä niin kuin etäänpäin ja sitten todetaan, että ja voitko ottaa sen lempeästi takaisin itseesi. Tällainen ulkoistaminen on myös näkökulman vaihto, että tässä on minä, joka huomaan tuon tunteen, jolla on tuo hahmo, muoto, koko, väri ja sitten otan sen lempeästi takaisin itseeni. Nämä on kaikki sitä, tavallaan just myös me on puhuttu tässä pitkin matkaa, että kyky nähdä tämä erillisyys ja eri perspektiivistä oma tunne. Se onkin hauska, kun voi, jokainen kuulija voi vaikka tehdä tämmöisen pienen harjoituksen ja miettiä just niin. Tämä on ihan hyvä, että mitä sanoisi vaikka sille nuoremmalle itselleen. Ja se on ainakin, mikä niin kuin itselle on auttanut paljon, on se, että, niin kuin miettii, että mitä vaikka 18-vuotias Lauri pelkäs, mitkä oli ne niin kuin suurimmat, niin kuin koska on ollut vaikka taipumusta vahvaa katastrofiajattelua ja kaikkeen mahdolliseen niin kuin pirujen seille. Mä olen, että no miltäs ne pelot ja niin kuin itseä kohtaan uskomukset, miltä ne näytti silloin ja how has it come so far? Että miten niin kuin, ihan niin kuin vaikka tilastollisesti, missä määrin erilaiset niin kuin pelot ja tämmöiset on toteutunut? Prosentuaalisesti, kuinka monta on osunut ja kuinka monta on mennyt täysin hutiin. Niinpä. Ja kuinka paljon niin kuin myöskin sitten tavallaan se nuorempi minä niin kuin voisi kaivata sitä vanhemman viisaamman minä niin kuin rauhoittelua, että kyllä asiat järjestyy. Tai kyllä tästä sotkusta vielä jotain tulee, niin olisi voinut itselle mennä sanomaan vaikka silloin. Mutta toi on ilmeisesti, onko toi niinku tuoreempi sitten tämä niinku moninäkökulmaisuuden niinku lisääminen, onko tämä niinku tuoreempi niinku tutkimuskentällä vai? Joo, kun mä oon itse tutustunut tähän joustavuusmalliin 2001 tai jotain silloin parikymmentä vuotta sitten, niin silloin tämä oli vähän niinku idullaan, se oli niinku tämä joustava näkökulman vaihto, se ei ollut vahvasti mukana, nyt tutkimustieto on lisääntynyt ja on tehty tämä joustavuustutkimusta ympäri maailmaa, niin nyt tämä on niin kuin tullut ehkä, sanotaanko, mulla on siellä 2014 kirjassa niin kohti arvoistasi, niin mä viittaan jo siihen, että siellä on jo siitä niin kuin esimerkkejä tästä näkökulman vaihdosta, mutta se on senkin jälkeen, siitä on tullut uusia, tosi hyödyllisiä harjoitteita ja ymmärrystä siitä. Kyllä. Joo, ja toi on hauska, kun tässä linkittyy niin moni asia, että kun on tuohon viisaustutkimukseen paneutunut, että millä tavalla, niin kun, jos mietitään viisauteen niin kun liittyvän keskeinen tiedollinen ulottuvuus, mutta myös sitten tämä vahva niin kun, sydämellinen ja moninäkökulmainen niin kun, ulottuvuus, niin nämä
psykologisen joustavuuden kehittäminen tuntuu kyllä niin kuin aika vahvasti linkittyvän myös siihen, että se luo aika hyviä edellytyksiä viisauden kehittymiselle. Joo, kyllä, kun just näin, kun miten se määritellään se viisaus ja sitten niin kuin tavallaan tämmöinen intuitiivinen, mäkin käytän sitä, niin kuin, että mitä niin kuin sydämessään tuntee niin kuin arvoista, niin siellä on kaksi tasoa, se kognitiivinen taso, eli järjellinen määrittely, mutta sitten me yritetään kyllä usein löytää myös se taso, missä emotiot tulee mukaan, joko mielikuvien avulla, tai yksi esimerkki on tämmöinen valokuva, että jos jonkin ihmiselle sanoo, että näytä puhelimesta valokuva jostakin tärkeästä, vaikka ihmisestä tai tilanteesta, missä on ollut hiljattain, ja kun hän ryhtyy näyttämään sitä ja kertomaan siitä, että tässä on jotain tärkeää tässä kuvassa, niin hänen eleensä muuttuu, hänen ilmeensä muuttuu, hän niin kuin syntyy henkiin, eloon se ihminen, joka on aika rutiinipuhetta puhunut vaikka sitä ennen. Eli tämmöinen intuitio, emotiot, tunteet, niin ne linkittyy myös arvoihin. Ja se viisas minä on jotenkin tämän rationaalisen ja emotionaalisen niin kuin niiden yhdistelmä ja siinä se intuitio mukana. Että me tarvitaan järkevää minä, me tarvitaan tunne minä, mutta se viisas minä voisi olla jotenkin näiden niin kuin sekoitus. Joo, kyllä toi menee aika, niin kuin Eeva Kalli on ainakin viitannut tuohon viisauteen, niin kuin keskenäisimpiä tunnusmerkkejä on niin kuin järjen ja tunteen onnistunut just integraatio. Joo, niin menee aika hyvin no linkkiin. Joo, kyllä käytetään sanaa viisas minä meilläkin tämä on käytössä. Joo. Tässä ollaankin päästy jo erittäin mielenkiintoisille urille. Nouseeko Jussilla jotain kyssäreitä tässä vaiheessa? On noussut paljonkin ajatuksia. Mä en vaan heittänyt aina väliin, kun on ollut niin hyvää keskustelua ja asiaa. Ne on vähän niin kuin jääneet jo sinne taustateemoihin. Ja loppupeleissä niihin on saattanut jopa tulla vastauskin tässä on the go. No ehkä tuo niin kuin näihin liittyen, niin ehkä tuon, kun ollaan viitattu tuohon hyväksymis- ja omistautumisterapiaan, niin sitä voisi hiukan avata. Joo. Joo, se hyväksymis- ja omistautumisterapia juontaa juurensa sen käyttäytymisterapiaan, jossa on tutkittu, miten ihminen oppii ja mitkä vaikuttaa sen käyttäytymiseen, mitkä tekijät, ja siellä on pitkän juuret, en mennä niihin, mutta se edustaa tämmöistä modernista kognitiivista käyttäytymisterapiaa, jossa on niin kuin tarkoituksena justiinkin opettaa asiakkaalle taitoja, psykologisen joustavuuden taitoja, ja siinä on, sillä voisi olla muitakin nimiä, tämmöinen moderni käyttäytymisterapia, se on siis käyttäytymisen muuttamiseen tähtävä ohjelmatahot, ja se nimi kuvaa jo aika hyvin se, mitä me on puhuttu tänään, että siinä on tämä hyväksymispuoli, sisäisille kokemuksille ennen kaikkea halukkuus olla niiden kanssa ja tulla sinuksi niiden kanssa. Ja sitten se omistautumispuoli, eli kyky tunnistaa, mikä on tärkeä, mistä koostuu hyvä elämä. Ja sitten sitoutua sen mukaiseen käyttäytymiseen ja valintoihin. Eli se on erittäin laajalle alkanut levitä nyt, että sen käyttöalueita on. Suomessakin sitä on hyvin paljon tutkittu. Meillä on montakin väitöskirjaa tullut jo tästä hyväksymis- ja omistautumisterapiasta Suomessa. Englannissa se on valittu tiukan käypähoitoseulan jälkeen, vaikkapa nyt psykologisen kivun hoitoon lähes niin kuin ainoaksi, mikä kelpuutettiin listoille. Tätä on niin kuin maailmalla jo aika laajalle levinnyt. Sitä on käytetty Afganistanissa traumatisoituneiden naisten tukemiseen tätä hyväksymis- ja omistautumismallia. Sitä on käytetty huippu-urheilijoiden psykologisessa valmennuksessa. Sen juuret ulottuu Suomessa sinne 2001 vuonna, kun professori Raimo Lappalainen oli mukana meidän kouluttajana terapiakoulutuksessa ja hän oli perehtynyt siihen maailmalle ja toi sitä meidän koulutukseen hyvin tuoreeltaan, kun ensimmäinen kirja siitä oli julkaistu. Siis käytännön kirja, niin 99 Stephen Haysin englantilainen kirja, niin hän sai tämän pääkouluttajansa Suomeen 2002, josta sitten me muutamat, jotka siitä innostuttiin, niin lähdettiin sitten sitä opiskelemaan lisää. Ja tällä hetkellä se on hyvinkin tunnettua jo Suomessakin ja käytetään mielenterveystyössä monella sektorilla ja myös tämmöisessä valmennustyyppisessä työssä ja työnohjauksessa.
tuossa puhuit tuosta, että se joustava näkökulmapuoli oli silloin joskus iduillaan ja nyt se on enemmän tuossa mukana, niin onko muita uusia ituja? Joo, sanotaanko näin, että tutkimusta, mitä tästä hyväksymis- ja omistautumisterapiasta tehdään, niin ainakin se on idullaan, että sen sovellutusalueet laajenee kaiken aikaa. Ja se sovellutusalue tarkoittaa, että sitä yritetään saada mahdollisimman monen ulottuville, ja siitä on esimerkiksi olemassa puhelinapsia, jossa ihmiset itse opiskellen pystyy näitä taitoja harjoittelemaan. Siitä on olemassa semmoisia muunnelmia, joissa niin kuin puhutaankin, että miten niin kuin saataisiin sellainen malli, että ihmiset voisivat oppia näitä taitoja niin kuin mahdollisimman niin kuin itseohjautuvasti ja omatoimisesti, mutta ehkä tämä on se suunta, mikä on nyt viime aikoina mennyt, mutta kyllä nämä peruslaitteet, mitkä mä nämä kuusi on tässä meidän on käyty läpi, niin ne on niin kuin aika lailla ollut alun perinkin mukana, ja tässä on tosi vankka se tutkimustausta ennen kuin tänne asti olisi päästy, että ne laitteet on tuotu niin kuin tähän valmennus- ja terapiatyöhön, että sitä ennen oli tutkittu. Ja ennen kaikkea sen mä voisin vielä sanoa tästä hotista, niin kuin sitä kutsutaan, että sen ehkä tärkein uusi asia ylipäätään on ollut tämä kielellinen käyttäytyminen, meidän suhde tähän kielellisyyteen, jota vanha kognitiivinen terapia tarkasteli niin, että muuta uskomuksiasi, ja kun ne on niin kuin mekaanisia leikopalikoita mielessä, että tuo uskomus vaihdetaan toiseksi, niin muuttuu käyttäytyminen ja tunteet, ja nythän se on ihan todettu pulsittia olevan se, että ei se niin mene, että mulla voi olla mikä tahansa uskomus, mutta mun ei tarvi uskoa tai kuunnella sitä ja mun ei tarvi muuttaa sitä, niin mä voin silti käyttäytymistäni oppia muuttamaan. Eli tämä kielellisyys, se nähdään aika uudella ja erilaisella tavalla kuin tässä pitkässä perinteisessä kognitiivisessa terapiamallissa, jossa ajatusvääristymät ja uskomusten muuttaminen on ollut se ydin niin kuin työkalu. Liittyykö tuohon sitten niin kuin semmoinen, että kiinnitetään huomiota myös siihen, että millä tavalla, minkälaista kieltä vaikka niin kun asiakas itse käyttää, vaikka että mun on pakko aina tehdä näin, aina sä teet näin, pakko joo. tehdä näin, joo. tämän tyyppisiä. Joo, niin. Joo. Kyllä, joo. Tämmöisistä niin kuin voidaan puhua kielellä niin kuin säännön ohjaamasta käyttää, sisäiset säännöt, jotka sanelee, miten pitää tehdä, aina täytyy näin. Ja niiden toimivuutta tutkitaan sitten, että jos tätä sääntöä kuuntelee tässä tilanteessa, niin onko se toimivaa vai ei toimivaa, että pyritään sitä käyttäytymisen joustavuutta lisäämään siinä. Niin joo, että se, että jos mietitään, että meillä on hyvin niin kuin, vähän niin kuin turhan yksinkertainen tai kankea, käytän nyt tämmöistä koneistovertauskuvaa, niin siinä on niin kuin hyvin vähän sääntöjä, niissä ei ole niin kuin juurikaan hienovaraisuutta, että se on ykkönen tai nolla ja aina tai ei ja kyllä tai joo. Ja tietyllä tavalla mustavalkoinen, mikä on, toimii varmasti hyvin, että jos ollaan niin kuin hyvin yksinkertaisessa ympäristössä, mutta kun elämä on aika kompleksinen soppa, niin sitten siinä voi olla, että ne vähemmän kompleksiset säännöstötkään ei sitten niin kuin toimi samalla tapaa. Joo. Eli tämmöinen kielellisten sääntöjen ohjaama käyttäytyminen, että meidän ei tarvitse oppia omien kokemusten kautta, niin sehän on hyödyllinen silloin, kun vaikka pienelle lapselle äiti opettaa, että ei saa kävellä päin punaisia, kun meet koulutietä. Tämä on sääntö, joka ohjelmoituu hänen mielensä ja on hyvin tärkeä, että ei tarvitse oman kokemuksen kautta oppia, mitä tapahtuu, jos kävelee päin punaisia. Eli säännön ohjaama käyttäytyminen on ihan hyödyllistä, mutta se riippuu aina tilanteesta. Että jossakin se kääntyy hyvin ei-toimivaksi, jäykäksi, ja sitä olisi tärkeää kyetä muuttamaan, siis sitä käyttäytymistä. Sääntöä ei tarvitse muuttaa, mutta käyttäytymistä voi muuttaa. Niin, toi on hyvä nosto sille, että niin tosiaan sillä on kyllä ihan varsin hyödyllinen, että kaikkea ei tarvitse suoran kokemuksen kautta. Että esimerkiksi se, että kättä ei kannata laittaa siihen liedelle, niin se on ihan hyvä, että kaikkeen ei toki. Jotkut ei usko, että se voi olla myös, että se kielellinen ohjelmointi ei kaikissa tapauksissa, että se on pakko kokeilla kerran. Kyllä. No sitten suora kokemus opettaa niin kuin ainakin hyvin vahvasti sen. Mutta sitten tulee mieleen, että voisi olla, että niin kuin vaikka kotiympäristössä tai varhaiskouluympäristössä, niin voi aika paljon saada myös semmoista kielellistä sääntökoulutusta, mikä ei ole kauhean niin kuin ohjaa parhaaseen mahdolliseen elämään, että älä ota riskejä.
tai älä tee tällaista, mitkä sitten ei välttämättä ole sille niin kuin henkilölle kaikista parhaimpia mahdollisia. Joo, kyllä. Ja kun täällä tässä hotissa on semmoinen taustaviitekehys, että se tutkitaan niin kuin käyttäytymistä aina tilanteessa, että sitä ei voi irrottaa sitä tilanteesta, niin tämä pätee myös sääntöihin, että tässä tilanteessa on hyvin toimivaa tämä säännön ohjaama käyttäytyminen, mutta tässä toisessa tilanteessa, voisiko tässä toimiikin vähän joustavammin tai eri tavoin, että se niin kuin tavallaan se käyttäytyminen in context on tässä todella tärkeä, eli silloin me voidaan aina niin kuin ajatella, että tilanteessa, missä toimin, niin mikä on nyt sitä käyttäytymistä, mikä veisi parhaiten eteen. Universaalit säännöt on siitä vaikeita, että jos suora kokemus todistaa ne vääräksi, niin aika nuorelle on sanottu, älä koskaan jo alkoholia, mutta tästähän tulikin kiva olla. Joo, kyllä. Se, ja ylipäätään, jos ajattelee, en tuosta esimerkistä puhu, mutta yleisemmin, että kumpaan luotat, mieleesi vai suoraan omaan havaintoosi ja kokemuksesi. Tyyliin vaikka esiintymisjännittäjä, mistä aikaisemmin puhuttiin, niin sanoi, että toi esitys meni ihan surkeasti ja mä olin aivan huono. Ja sitten kuulija sanoi, että oli tosi hyvä esitys. Että kumpaan mä luota. Se meidän mieli, joka on ohjelmoitunut toteamaan, että sä oot ihan surkea esiintyjä, niin ei tahdo ottaa vastaan sille eriävää niin kuin havaintoa. Että me luotetaan niin paljon siihen omaan mieleen. Vaikka me nähtäisiin, että aurinko paistaa, niin voi pahimmillaan olla, että mun mieli sanoo, että ei, tuolla huono keli. Siis tuo oli huono rinnastus, mutta saattehan kiinni, että tämä kielellisyyden ylivalta, tipahdettiin siihen pataan pienenä, niin siinä me uidaan sitten ihan ei edes tiedetä, uivamme siinä kielellisyyden vedessä. Tuo pata on kyllä hyvä metafora. Mä piirtelin sitä jo tähän pataa. Jäi hyvin kirkkaasti mieleen. Niin, ja kun sehän on kyllä niin kuin tuommoinen kielellinen käsite, että se on työskennellyt, sehän on tietynlainen ihmisen supervoima, ja niin kuin mikä siinä mielessä se pata esimerkki on kanssa, että onhan se mahdollistanut meille niin kuin toimia lajina aivan eri tavalla kuin mikään muu eläinlaji, mutta Asterixissa mä en tiedä, että oliko Asterixille hirveästi haittaa niistä supervoimista, ei kun tämä Obelixille niistä supervoimista, mutta sitten ihmiselle kyllä on niin ilmiselvästi myös sitten huomattavaa haittaa siitä, että silloin kun se on ainoa tietämisen tapa, vähän niin kuin, että se on se ainoa kanava. Niin. Kyllä, että se on niin kuin hyvä renki, mutta huono isäntä ja ilman kielellisyyttä me ei oltaisi niin kuin tässä lääketieteen vaiheessa, ei koronan hoidossa tässä niin kuin rokotusten kanssa. Tämä ongelmanratkaisukyky ja kielellisyys, niin se on kaksiteräinen miekka, että siinä on molemmat puolet. Niin kuin se on vähän niin kuin se on ongelman ratkaisija, mutta kyllä ainakin te huomannut myös ongelman kehittäjä, ja joka myös haluaa vähän niin kuin säilyttää oman työllisyystilanteensa. joo, mutta tosiaan niin se, että hyödyllinen ja hyödytön on meidän yksi tärkeä erottelu sitten, että niin älä ota kaikkia ajatuksesi vakavasti. Se on vaikea, kun se pataan on pudonnut. Meille ne ajatukset on niin totta, mutta älä ota kaikkia ajatuksia niin tosissaan, niin se on aika tärkeä muistutus. Ja kyllä se toimii metaforana se Obelix siinä, että kyllähän Obelixille on siitä haittaa, että se on koko ajan tosi vahva. Että sen on vaikea tehdä hienovaraisia asioita ja sen tavallaan ainut ratkaisu on vähän niin kuin se voima kautta. Tässä metaforassa järjen käyttö, kyllä, kun taas Asterixille on helpompaa, että se voi käyttää niin kuin työkaluna. Obelixille se on... Kyllä, joo. Kyllä mäkin tätä muistelin, että kyllä siinä oli ne molemmat puolet Obelixinkin kokemuksessa, kyllä. Ajatukset voisi nähdä työkaluina. Että ajatukset on työkalu, jos mä rakennan hyvää elämää, niin auttaako tämä ajatus, edistääkö tämä sitä rakentamista. Että silloin niin kuin kyky valita, mitä ajatuksia kuuntelee ja mitä ei kuuntele, on ihan joustavuuden ytimessä. Siis pitää, niin kuin kannattaa ottaa niin kuin neuvonantajan vinkkejä. Sitä tarkoitan kuuntelemisella. Niin, ja just, että se on yksi informaatiokanava, mutta ei se absoluuttinen täysitotuus, vaan niin kuin, että okei, mä voin kuunnella tätä, mä voin kuunnella myös tätä, ja tehdä niin kuin se toimii siinä jonkinnäköisenä synteesin luojana sen sijaan, että se on vaan niin kuin, täältä tulee väite, ja se on automaattisesti totta, niin siinä on iso ero. Kyllä. Vähän niin kuin mieli lähettäisi tekstiviestejä ja antaisi sieltä vinkkejä mulle, että hei, teen näin. Niin voisi todeta sille, että okei, kiitos, mielenkiintoinen ehdotus, mutta mä teenkin näin. Niin, että se sen sijaan, että se tekstiviesti olisi vähän niin kuin
suoraan toimintaan johtava, vaan siinä on se pieni väli ja pieni tila niin kuin tarkastella sitä. Joo, ja valita itse sitten se, miten toimii. Kyllä. Meillä alkaa aika lähestyä. Nouseeko Jussilla tässä vielä niin kuin loppua kohden kyssäreitä mieleen? Ehkä semmoisena mahdollisena lopputiivistyksenä, niin tuleeko Artolle mieleen tuosta kuntosalimetaforasta tai sitten näistä tematiikoista ylipäätänsä, tuntuko, että jäikö jotain olennaista vaikka sanomatta tai mikä olisi tärkeää huomioida tai muistaa kuulijoiden? Minusta meillä on ollut aika hyvä niin kuin kokonaiskatsaus tähän psykologiseen joustavuuteen. Toivon ainakin sitä, että tämä vähän auttoi ymmärtämään sitä eri näkökulmista. Ja tosiaan niin kuin puhuttiin kehitysoptimismista siitä, että me voidaan vaikuttaa siihen, ja kun vaan astutaan sinne laitteiden äärelle. Ja se mahdollisuus tekee ihmisen elämästä myöskin sen, että me ei tarvitse alistua tai tarvitse niin kuin nähdä, että mä en voisi mitään tehdä vaikka tälle kurjuudelleni tai tälle mielialalleni tai tälle jännittämiselle. Että meillä on semmoisia työkaluja, jotka on kuitenkin kohtalaisen helposti saatavilla, niin kuin puhuin tuosta. Yritetty madaltaa sitä kynnystä, että ei aina tarvitse sitä psykoterapiankaan apua, vaan että voisi jo itse tehdä, varsinkin jos ne ongelmat on lievempiä. Mutta mä luulen, että ne tuli ne asiat, mitä tässä puhuttiin, niin aika hyvin käyty. Että on ollut hienoa keskustella näistä teidän kanssa syvällisemmin ja vähän enemmän rauhassa. Kiitos. Joo, kiitos Arto todella paljon, että lähdit messiin. Ja tämä kuntosalivertaus, kun on aivan täydellinen nimenomaan näiden laitteiden kautta. Tämä on niin kuin semmoinen, että helpotti ainakin omaa jäsentämistä huomattavasti, että kun saa jonkun semmoisen vähän niin kuin konkreettisen mielikuvan luotua, niin tuntuu nyt justiin, että miten ne on linkissä toisiinsa. Niin se oli kyllä todella avartavaa. Ennen kuin tästä aloitetaan podcastin pakettiin, niin vielä kysymyksen Arto sulle, että jos voisit kokea flowta, niin kenen kanssa, missä ja minkä parissa? Flowta voin kokea ensimmäisenä tulee nyt mieleen, koska se on tämän päivän ohjelmassa, niin luonnossa, metsässä, kun maastopyöräilen siellä ja pikkusen haastan itseäni, niin menen vähän teknisemmälle polulle, mihin ehkä taidot juuri riittää. Että se kielellisyys jää taakse ja ollaan vaan sen tasapainottelun ja tekemisen äärellä. Mä haluan, että siellä oli seuraava, missä mä kokisin flowta. Tämä oli flow-kokemus mulle myös tämä, missä nyt oltiin, että tässä sai olla niin rennosti ja vapaasti. Ja kiitän vielä kerran teitä, että kutsuitte mukaan. Kiitos. Ja mistäs, jos kuulijat haluaa päästä paremmin kiinni sun tekemisiin, niin minkä näköistä kanavista sut löytää? No joo, ehkä se yleisin joustavamieli.com-sivustolla on jotain tästä tietoiskuja, tästä hotista ja joustavuudesta. Ja sitten YouTube-kanavalla on ihan siis harjoitteita. Mun nimellä löytyvällä YouTube-kanavalla on erilaisia hyväksyvän havainnoimisen ja joustavuuden harjoitteita. Kyllä, niitä voi kurkistaa. Jes, ja suosittelen kyllä itsekin Arton harjoitteita tehneenä, niin suosittelen kyllä kuulijoille tarkistamaan. Me laitetaan linkkiä tästä sitten eteenpäin. Mutta aika alkaa loppua, joten kiitos Arto, kiitos Jussi ja kiitos sinulle arvon kuulija. Olkoon mielesi joustava, virtaava ja vapaa. Näkemiin. Näkemiin.